pitäisikö meidän hypätä, en mä tiedä, onks kaikille hyvä fiilis, hyvä lähteä tykittää. Mulla on ihan hyvä olla. Mullakin aika hyvä olla. No voidaankin siirtyä ihan suoraan meidän vieraaseen Miska Siikonen. Ei mitään, heitä itse sisään, hissipuhetta läpi, kun spotlight heti alkuun. No, sä sanoit mun nime. Ei mitään. Mitähän mä kuvailisin itseäni. Nykyisin lahtelainen. Aikaisemmin lähtenyt Kouvolasta. Tutustunut silloin itse asiassa Kaseen. Joskus varmaan 12-vuotiaana jossain lätkäleirillä Pajulahdessa. Kyllä, kyllä. Nykyinen ammattijääkiekkoilija ja ylirasitustilasta virallisesti toipuva nuori mies. Ja ei mitään, se on nöyrä jäbä. Tuo oli muuten hyvä kaivo tuo leiri, koska mä mietin tänään, että kun mä näin sitä ekaa kertaa Lahdessa, me oltiin varmaan 15. Sä olit just muuttanut teidän mumman kanssa. Niin mentiin pelaa minigolfia. Se oli mun eka muisto, mutta me oltiin legit Pajulahdessa. Siellä oli Miska ja sitten Pellin Arttu oli pelaa nykyään. Kyllä, kyllä. Maajoukkueessa kanssa, niin shoutoutit sinne, mutta Joo, eikö me oltu rippileirikin vielä sama? Ei, mä en ollut lähtenyt. Sä et ollut lähtenyt, okei. Okay. Mä en päässyt sinne. Pakko jättää sen verran flamea tähän, että mitä äijä teki siellä Pajulahdessa. Mä olin pelaa lätkää siellä. Siellä oli Maju-nimi ja Kase. Kase niin, mutta me oltiin tietysti 12. Mä olin silloin vielä ihan hyvä pelaa. Sä olit varmaan parempi pelaa kuin niin, mä. Niin, sulla oli vielä niinku heikompi jalka kuin nykyään. Ne oli todella heikko. Mutta siis siitä näki hyvin, että mihin on tiet vienyt. Että Miskasta tuli ammattijääkiekkoille ja musta tuli. Jätetään se määrittelemättä. Sen näkee sitten. Okei. No mutta me ollaan päästy ihan hyvin päästiin nyt tuohon selkeästi, ollaan tuotu esiin Miskan jääkiekkoilija, mutta Miska on ihminenkin sen jääkiekkoilijan identiteetin takana, niin mä kysyn sitten vähän niin kuin seuraavaksi, että mitä niin kuin Miska Siikonen niin kuin ilman jääkiekkoidentiteettiä, että millainen mies sä muuten oot? Miten sä itse kuvailisit itteesi? No toi on hyvä kysymys. Mä oon paljon miettinyt tässä viime aikoina sitä kanssa, että kun periaatteessa vähän joutunut myös ajattelemaan sitä ajatusta, että jos jääkiekko ei olisi, että minkälainen mä olisin, mutta mä uskon, että mä oon pohjimmiltani sellainen sosiaalinen introvertti, että nautin paljon omasta tilasta, mutta tosi lojaali ystäville ja sitten myös perheelle, että tykkään viettää aikaa kavereitten kanssa ja puuhaa paljon ja toivon, että mut ennen kaikkea ystävät pitää luotettavaa kaveria ja sellaisen hyvän jätkään, niin se on niinku se, mitä mä toivon, että musta ajatellaan. Sounds good. Ja toi on hienoa, että se on tullut tietyllä tavalla jo ehkä tässä vaiheessa vähän väkisin joutunut miettimään sitä, että mitä mä oon niinku sen lätkän ulkopuolelle. Että se voi tulla aika monelle pelaajalle varmaan vasta 3-5, kun ne hokkarit on naulassa sillä, että hetkinen, että mikäs piirimyyntipäällikkö meikäläisestä tulee, että mitä tässä ruvetaan niinku väsäilemään. Että jos se tulee 2-5 jo, niin se on varmaan aika hyvä niinku avainnippu käteen jo tässä vaiheessa elämää. No joo, on se totta kai ja on sitä varmaan joskus alitajuntaisesti miettinyt, mutta ei sitä ehkä ennen kuin pitää pysähtyä, niin ei sitä varmaan niin kuin ala miettiäkään, mutta ei mulla ole vielä hajukaan, että mitä musta tulee sitten isoa. Podcast-tähti. Niin, no siis kaikki on auki. Kokeillaan vähän eri aloin, ehkä se löytyy, mutta ei sillä ole kiirekään. Tässä on tekee just sitä, mitä itse tykkää, vaan eikö se ole niin tärkein kuitenkin. Mitäs lätkä ulkopuolella sitten noin? Niin kuin mielenkiinnon kohta. Mitä sä tykkäät tehdä? Duunata? No, kyllä mä niinku dikkaan olla niinku friendien kanssa ja kyllä mä niinku tykkään esimerkiksi niinku musiikkia kuunnella ja no toi golf on nykyään semmoinen klassinen intohimo, että en mä voi sanoa, että mä olisin hyvä siinä, mutta on se niinku aika hauskaa vastapainoa kaikille. Miten padel? No padel on kyllä. Mä omasta mielestä on tosi hyvä siinäkin, mutta en mä sitten tiedä, että riippuu, että ketä vastaan pelaa, mutta kyllä mä niinku kaikki pallopelit ja tollaset niinku yleinen urheilu on kiva ja sit tykkään seuraa paljon urheilua niinku foodista ja tommosta niinku tosi paljon, että intohimoinen Liverpool-fani kun on, niin kyllä täällä tänä vuonna tullut jokainen matsi katsottu, että ja kulttuuriystävä. Kuulostaa sieltä urheilu lähellä sydäntä isosti. Miten mua kiinnostaa itse ainakin
äijä on niinku liigapelaaja, sitten löytyy kokemusta SHL:stä, Suomen maajoukkueesta, sitten hän saat kansallissankarin asemassa joidenkin silmissä varmasti niinku U20 MM-kultamitalisti. Se oli kuitenkin aika iso juttu silloin, jos miettii sitä niinku hypeä, että se oli sellaista niinku teinitytöt kirkuu tyyppistä hypeä, niin minkä verran tulee sitten niinku sanotaan omaa vapaa-aikaa käytettyä vaikka niinku liigan tai NRin tai muun seuraamiseen? Toi on kyllä ihan hyvä niinku pointti, että ei kyllä ihan hirveästi tule. Mm. Ei, niinku, ei kiinnosta pätkääkään silloin, oikeasti rehellisiä ollaan, kun on kausi käynnissä, niin seuraa niinku lätkää hirveästi. Mutta tänä vuonna toki, kun nyt on ollut pitkään pelaamatta, niin on ollut ihan mukava seurailla sit välillä niinku jotain matseja ja näin. Toki kun playerit alkaa esimerkiksi NRissä, niin sitä on mukava väijyä. Koosteet, kun siellä on vähän meininkiä. Et ehkä se, enemmän se tunnelma, mitä itse tykkää urheiluromantikkoon katsoa, niin sitä tunnelmaa ja atmosfääriä sitä. Mutta joo, ei sitä. kyllä sitä sen verran saa kiintiön täyteen, että ei sitä niinku muutettu. Ei tarvitse live-tuloksia seurata niinku kuumeisesti. Et no ei, kun niitäkin löytyy, sit niitä ei, ketä on ihan niitä hokiniiloja. Mutta ei. En mä ihan sitä jaksa kuitenkaan, että Ymmärrän. En jaksa sitäkään myöskään. On tossa jossain vaiheessa tuli tehtyä lätkän parissa töitä, niin muutin Helsinkiin, niin tuli huomattua se, että sit kun tekee työkseen niin lätkäjuttuja, niin sit kun menee himaan, niin ei tule ekana mieleen, että katonpa tosta Saipa Jukurit tiistai-iltana marraskuussa. No joo, ei ole varmaan kovin monella muullakaan päällimmäisen mielessä kyllä, mutta tai siis ei mitään pois, jos on, niin hyvä homma. Intohimoa pitää olla. Mulla on Miskalle tästä tällä pieni kurveboli niin sanotusti. Me tosiaan sun kanssa tavattiinkin tuolla Lahdessa jossain yössä, kun saatiin idea tästä, että tulisit tänne vähän juttelemaan. Ja, lähestymiskulma tähän meidän keskusteluun silloinkin oli meidän omat ongelmat ja kaikilla on tällaisia omia kamppailuja ja battleja. Niin, sä oot itse käynyt, siitä on Yle juttu tehty, ne jotka on lukenut niin tietää, mutta jos ei, niin senkin voi käydä lukaset tuosta. Voidaan heittää se vaikka descriptioni, se linkki siihen juttuun, se oli hyvin kirjoitettu juttu ja tärkeä aihe. Kyllä, mutta se kuitenkin jätti sellaisia aukkoja, mitä me haluttaisiin lähteä vähän tutkimaan, niin voitaisiin lähteä vähän siitä, niin kuin, että sä avaisit itse vielä enemmän omilla sanoilla vähän sitä tunnistamisprosessia, että missä vaiheessa sä oot itse huomannut, että niin kuin, nyt alkaa homma levittää, pakka levii, vähän niin kuin avaa sitä enemmän sille omin sanoin ja tuoda itsestä esiin. Joo, se oli itse asiassa hauska. Varmaan niin kuin puoli vuotta oli taukoa vähän niin kuin kaikesta tosiaan. Sitten kokoonnuttiin kaverit tosi yhteen ja oli kiva käydä vähän itse asiassa pyörähtää kaupungilla, ottaa pari hiivaa pitkästä aikaa. Et oli sitten varmaan puoli vuotta ollut, ei mitään ollut, niin oli ihan kiva tuli puheeksi, että tämmöinen. Mutta joo, tosiaan no, tässä on vähän niin kuin kaksi ajanjaksoa, että ensimmäinen niin kuin totaalinen huomaaminen oli syksyllä, kun joutui ekan kerran tilaa ambulanssin, kun heräsi yöllä siihen, että tuntui, että nyt niin kuin tulee sydän rinnasta ulos, että mitäs tässä nyt niin kuin tapahtuu, että mikä tämä homman nimi on. Ja se oli varmaan sellainen iso ensimmäinen, niin kuin, että nyt on joku kyllä varmaan vielä. Mutta sitten kun vähän jälkikäteen katsellut, niin kyllähän niitä merkkejä on ollut ilmassa tosi pitkään, että niin kuin sellaista, että miten sitä pahaa oloa niin kuin saa poistettua, että ei ole ollut keinoja siihen, niin kuin, ja se on aika luonnollista, että tuo ympäristössä niin ei välttämättä ole keinoja kuin aika simppelit, että vähän niin kuin sanoinkin siinä jutussa, että sitten kun suomalainen mies nollaa, niin sitten se nollaa, ja sillä lailla se pitäisi sitten nollaan tuu, mutta kun ei se näin toimi sitten, mutta kyllä niin kuin esimerkiksi Ruotsista, kun tulin vuosi sitten takas keväällä Suomeen, niin oli niin kuin paino alimmillaan varmaan johonkin 10 vuoteen ja sillä lailla, ja oli niin kuin oikeasti väsynyt ja ylivirittynyt ja näin, mutta silloin oli oppinut siihen kanssa, että se pitää sietää kaikki väsymys ja kaikki tunteet, ja niistä ei saa niin kuin puhua, vaan että ne pitää vaan niellä ja mennä eteenpäin ja kyllä se aika pitkään se kroppa kestää, kunnes niinku sen pystyy veemään siihen päätepysäkille ja mielen kanssa. Mutta se on vähän semmoinen, että kun siinä itse koetat vähän niinku valehella itsellesi, että ei tässä ole mitään, niin kyllä se sitten jossain vaiheessa niinku kosahtaa kovaa silloin. Tuliko sulla niinku ekana ne puhuit siitä paniikkikohtauksista, siitä
ambulanssisoitosta, niin sitten kun se myöhemmin vähän niin kuin laajeni niin sanotusti ehkä se ongelma, että sitten on ollut ilmeisesti masennusta ja muuta niin kuin mielenterveyden ongelmaa, niin tuliko sinulle just eka se paniikkikohtaustyyppinen herääminen siihen, että hei, mitä tapahtuu, vai oliko siinä taustalla jo sellaista, että vähän vaikea motivoida itseänsä, tai niin kuin, että se oireiliko se ennen sitä paniikkikohtausta mitenkään niin kuin näkyvästi? No kyllä mä sen huomasin, että kesällä niin kuin mä pidin pari viikkoa breikkiä ja se oli itselle silloin niin kuin iso breikki, niin kuin sillä lailla, että ajattelin, että sit on ihan virtaa tai lähtee reenaamaan ja näin, mutta että sit oli vähän sellainen fiilis, että ei kiinnostaisi niin kuin pätkääkään lähtee reenaamaan, mutta sit sitä vaan puskii, että pakko saada huippukuntoa ja että nämä on vaan fiiliksiä ja näin, mutta kyllä se varmaan sit se niin kuin sit isompi lähti siitä nimenomaan niistä paniikkikohtauksista, että sit ne alkoi niinku herättelee vähän, että ei voi jatkua enää näin, että nyt sun on vähän pakko niinku tsekkaa, että mikä tässä on homman nimi ja sit sieltä alkoi aukea sitä niinku oikeastaan sitä koko satsia, mikä oli sulkeutunut sinne lukkojen taakse ja nimenomaan just tuli nämä masennukset ja ahdistuneisuushäiriöt sun muut siinä kans kylkeen ja sitten varmaan niinku samaan aikaan sitten kroppa niinku oireili kovaa siinä, mutta jep. Eli se oli se paniikkikohtaus niin kuin viime kesänä se eka? No se oli elokuuta itse asiassa. Mä muistan vielä, mä olin siihen ei mitään reenien jälkeen nukkumaan ja sitten mä herään yöllä ja mä olin sillä, että mitäs tässä nyt niin kuin oikeasti tapahtuu. Et tosi kova niin kuin hätä oli sillä, että soitin 112 ja sitten eka reaktio oli, että mä menen kylmään suihkuun alle, että mä niin kuin pyörry. Yeah. En tiedä mistä tuli, mutta yeah. Jälkeenpäin ihan niinku oppinut sit näin, että miten se niinku hauskasti toimii ja näin, mutta sitten niitä alkoi tulee lisää niitä tommosia keissejä ja sitten sit se piti jossain vaiheessa viheltää niinku poikki ja sitten alkaa tutkia koko setti perusteellisesti. Ja mä sanoit siitä, että pidit kesällä breikin, mä haluan palata siihen, niin sait silloin sun ajatukset niin pois siitä itse tekemisessä. Mietit sitä tulevaa, ressasit sitä, sait sun aivoin niin narikkaa ton koko homman niin osalta. No ei, rehellisesti en mä kyllä saanut. Kyllä mä olin niin tosi, mulla oli tosi kova häpeän tunne siitä edellisestä kaudesta, että me oltiin pudottu Ruotsin niin yhden isomman seuran kanssa Allsvenskanin ekaa kertaa niin historia aikana ja mä koin jotenkin tosi isoa häpeitä siitä ja syyllisyyden tunnetta, vaikka ei olisi pitänyt kyllä kokea niin iso, mutta sitten samaan aikaan niin oli jotenkin tosi, mä olin menossa niin Kouvolaan tehnyt sopimuksen ja mä oon sieltä lähtöisin ja oli jotenkin tosi iso niin kuin odotus itselle, että tämä homma lähtee takaisin tästä nousukiitoon ja että vaikka ollut vaikea viime vuosi ja näin ja jotenkin antanut yhtään siimaa itselle, vaikka olevinaan sitten siinä niin kuin päästiin irti ja näin, mutta kyllä siinä koko ajan oli niin kuin taustalla se, että nyt pitää vaan saada niin kuin parempi kausi ja näin, mutta se vaan kuvastaa, että miten kuplassa sitä kyllä silloin oltiin niin kuin koko ajatuksen kanssa ja mielen kanssa, että ei annettu yhtään niin kuin aikaa katsoa, miten oikeasti pitäisi katsoa vähän elämää. Joo, mutta mulla on parikin, mihin mä haluan tarttua. Ensimmäinen, kun sanoit, että nämä on vaan fiiliksiä, niin särähti silleen, että nyt kun tälleen jälkeenpäin sä vähän tutkit sitä, niin näet sä tavallaan, että mistä sä on lähtenyt rakentumaan se sellainen paletti sulle tai sellainen mindsetti, että sä oot päätynyt siihen pisteeseen, että sä oot kelannut, että nämä on vaan fiiliksiä, että nämä fiilikset ei merkkaa, niin osaat sä niinku itse yhtään niinku nähdä, että mistä se tulee, että onko se jääkiekkokulttuuri tai se kulttuuri, minkä ympäri siellä pyöritään, vai onko se vaan sun oma mentaliteetti, että sä et ollut vaan tietoinen, vaan niinku mistä se on niin kuin mahdollisesti voinut olla? No, mä uskon, että se on sekä, että vähän on niin kuin varmaan henkilökohtaisesti sillä tavalla, että ollut niin menestykseen nälkänä ja siihen pyrkivä ja sitten on niin kuin jotenkin ollut niin mukamassa tietyt sfäärit, minkä sisällä pystyy operoida ja ei ole niin kuin pystynyt katsoa sitä sen laatikon ulkopuolelle, että miten se oikeasti, niin kuin, että se ei ole niin kapea se laatikko, mutta tokihan siihen vaikuttaa paljon niin kuin toi kulttuuri ja missä kasvaa, missä elää ja missä on niin kuin 24/7 ja siinä niin kuin ympäristössä ja se on ihan fakta, että se niin kuin tulee vähän muita niin kuin esimerkiksi yksilöurheiluun perässä ja muutenkin niin kuin perässä toi jääkiekkokulttuuri, eikä siinä ole mitään niin kuin salattavaa, mutta se vaan tulee ja se niin kuin on ollut myös
sellaista vanhollista ja autoritääristä se valmentaminen ja kaikkea semmoista, että siellä on joutunut tosi pitkälle viemään itseänsä niin kuin äärirajoille asti ja useasti, niin mä uskon, että se on sieltä tullut sit se, että kun vähän niin kuin se ei ollut hyväksyttävää sellainen niin kuin, niiden fiilisten niin kuin myöntäminen tai että voi kokea sellaisia asioita, että se on niin kuin mahdollista, että kukaan ei oikein puhunut niistä tai kertonut, että mitä sitten kun niitä tulee, että se on mun mielestä ollut niin kuin iso ongelma. Ja sitten lätkäs on ainakin, puhun tietenkin omasta puolestani, niin mä koen, että jääkiekossa on Suomessa sellainen ainutlaatuinen tilanne myös, että nuorisolätkästä saakka, niin jos tietyllä tavalla sulle annetaan se chanssi vaikka jossain SM-sarjatason jengissä ja susta ei ole siihen, niin kyllä siihen löytyy aina jätkä. Niin kuin, että kyllä sä kaivetaan aina uusi äijä tilalle sillä, että jos ei sun pää tietyllä tavalla kestä sitä niin kuin painetta tai sama homma liikas, ihan sama mille tasolle mennään, niin aina löytyy niin kuin se äijä, kuka tekee hommia siellä taustalla. Ja sitten taas muissa lajeissa ei välttämättä ole sitä, että pienemmissä pitäjissä niitä fudispelaajia on se X määrä, korispelaajia on se X määrä, säpän pelaajia X määrä. Tiedätkö, että lätkä on Suomessa jotenkin niin kuin jalustalla verrattuna muihin lajeihin, että aina kaivetaan se uusi kundi, että jos jollain pettää vähän niin kuin pää, niin sillä, että ei ole niin kuin tietyllä tavalla varaa sairastua. Tai niin kuin silleen mä näkisin sen tilanteen. Joo, kyllä se ihan paikkaansa pitää, että kilpailu on niin kovaa, Ja faktahan on myös se, että huippu-urheilu ei ole vaan terveellistä. Ei. Se ei vaan ole terveellistä ja senkaan myös niin kuin elettävä periaatteessa on myös valinta siihen, että mitä ehkä ei aikaisemmin ole sitä ehkä ymmärtänytkään, mutta se on vaan fakta, että se ei ole terveellistä niin kuin, ja aikansa kutakin, mutta että se niin kuin tarjoaa myös niin paljon, että sen takia varmasti moni niin kuin siinä niin kuin roikkuu, vaikka se ei aina ole niin kuin terveellistä. Antaa sen ehkä hajottaa itsensä, kun se on se lapsuuden unelma. Kyllä, nimenomaan. Ja on toki, mitä nyt on tuossa seurannut paljon, niin on niin kuin esimerkiksi yksilöurheilussa, ehkä yleisurheilussa tai niin kuin tämmöisissä, niin kuin just jutellut enemmän niin kuin näistä asioista kuin ikinä, niin sitten moni on saanut niin kuin yksilöurheilusta tosi aikaisin niin kuin paljon keinoja tällaisiin juttuihin, mutta ainakin jääkiekossa mä oon vähän uskon, että monissa muussakin joukkueurheilulajissa, niin se ei ihan näin mene, niin kuin, että se on vähän niin kuin eri meininki ja sillä lailla. Se on muutakin hullua miettiä sillä, että sä toimit kapteenina Jypissä. Mä olin varakapteeni. Varakapteeni, mutta muutakin sillä, että sulla on joku niin kuin sellainen aukko, mikä sun pitää täyttää. Ja sun pitää täyttää se niinku parhaimmassa mukaan. Et mikä muu, jos miettii jotain liikakin jengistä, on varmaan niinku kiinnostaa, miten se pelaa suoriutuu kaiken sen ulkopuolella. Kyllä. Tiedätkö, sä vaan tuut, sä teet parhaas, sä lähet himaan ja that's it. Mutta niinku, siihen liittyy niin paljon kaikkea muutakin. Niin ja jos sä lähet niinku lätkän pelaajan hallilta, just silleen pelijääkeen ruokakauppaan, niin kyllä sä oot vieläkin lätkän pelaaja. Ei se lähde pois silleen, että jos sä pelaat vaikka nyt ollaan Helsingissä, jos sä pelaat tossa IFK:ssa lätkää, niin sillä, että sä lähdet duunipaikalta vaikka baariin jätkien kanssa, niin kuin saunailtaan. Kyllä sä oot IFK-pelaaja. Et sä ole mikään nimi X, vaan sä oot IFK-pelaaja. Tässäkin tapauksessa niin kuin Miso on kuitenkin lopulta sitten niin kuin KK-pelaaja. Ja sillä, että sä edustat sitä firmaa niin kuin koko ajan. Se on kuitenkin 24/7 duuni. Joo, kyllähän se näin vähän niin kuin menee. Ja se on niin kuin hauskaa välillä, että periaatteessa, että on niin kuin että sitten jos sä hölmöilit jotain, niin kyllä se niinku, sä saat sen paskan niin, siitä. Niin. Että sitten vedetään ne, niinku, että se minkä on oppinut, että tämä bisnes on niin raakaa kuitenkin, että kun sä tuotat jotain ja sä oot sillä niin silloin sä oot arvokas, mutta sitten kun sä et kyllä pysty tuottamaan mitään, niin sitten sä et ole niinku mitään. Että se on niinku karu. Silloin kun on piste per peli, niin kaikki on sillä, että Miska on niin perhanan mukava kundi. Ja sitten kun ei kulje peli, niin sitten mietitään, että mitäs keksittäisiin, että saataisiin se pois. Kyllä, niin, näin se vaan menee. Se on vähän suoraksi vedetty viivat, mutta kyllä se on aika raju maailma. On se. Yksi, mikä mulla tuli mieleen tuosta, kun puhuttiin tuosta paniikkikohtauksista ja masennuksesta ja muusta tällaisesta, niin kuin on itse kamppailun vastaavien ongelmien kanssa ja muistan, kun se masennus vaikka puhkesi ja rupesi tulemaan just paniikkikohtauksia ja ahdistushäiriöä ja muuta, niin se helpotti sitä mun tilannetta, kun mä tiesin silleen, että vaikka mulla on vitun paha olla, niin kukaan ei silleen tiedä sitä niin kuin oloa tai kukaan ei tiedä, kuka mä oon, että mä voin kävellä just siihen aikaan vaikka Jyväskylän keskustassa ja kukaan ei ole silleen, että hei, että toi on toi. Niin, että se helpottaa aika paljon, että voi niin kuin jäädä siihen omaa synkkyyteen potemaan, niin koet sä, että se niin kuin,
että onko vaikeampaa masentua, jos ihmiset niinku tietää sut silleen, että miksi et sä pelaat, tyyppinen kysymys, tiedätkö? Joo, kyllä mä ymmärrän toi ja mä uskon, että niinku, no mä jotenkin on kuitenkin sen verran niinku nöyrä ja itsekriittinen sisäisesti, että mä en niinku edes koe, että hirveän moni niinku tietäisi mua, tai sillä mä jotenkin ajattelen sen vähän niinku sillä tavalla näin, mutta että kyllä mä niinku sen ymmärrän, että onhan se niinku jotenkin, sit se tuntuu jotenkin tosi nololta, että sä meet kauppaan, että nyt sä täriset kuin haavalehti, että mitä tässä tapahtuu, että se niinku kysi jotain, niinku se on se häpeän tunne, mikä sieltä tulee. Ja, kyllä. Ja semmonen, mutta että on se niinku, kyllä mä sanoin, että se on ihan sama, siinä ei niinku vaikuta, että miten niinku, että kyllä se niinku sit, jos sä kärsit tollaisista ongelmista, niin tota, ehkä se, mikä siinä on niinku, minkä itsekin huomasin, niin alkuun kaikki oli vähän ihmeessä, että miten tuo on niinku mahdollista, että sillä, että mikä meininki. Eikä, mä itsekin oli aika low key siihen alkuun, että en mä hirveästi puhunut ja yritin löytää vaan keinoa, että miten pääsisi niinku, vähän niinku pää pinnalle, että pystyisi menemään vaikka kauppaan ja tällainen. Mutta sitten kun niitä alkoi löytyä, niin sitten jotenkin itse olen ainakin ottanut sen, että haluaa niinku olla mahdollisimman avoin, että pystyy jeesaa ihan sama ketä, että koska se myös, okei, mulla on ollut se etulyöntiasema sitten siihen, että mulla on paljon kontakteja ja mä oon tiennyt niinku henkilöitä, että hei, mä voin ottaa yhteyttä, että mä saatan saada sieltä jonkun neuvon tai jonkun nimen, että mihin mä voin mennä, että mistä mä saan apua ja näin. Että se on ollut ehkä mulle niinku se etu tässä asemassa. Jep, se on se niinku varmasti hyvä puoli just. Koet sä, että niihin niinku jos mennään vähän enemmän niihin, että miksi se meni noin niinku, miten sun kroppa meni noin ylirasitustilaa ja miten se tilanne meni noin niinku kriittiseksi, niin minkä verran siinä on ulkoisia tekijöitä ja minkä verran ne on niinku sun omia juttuja. Mä tarkoitan sitä, että jos vaikka niinku Jyväskylässä kausi se puolitoista kautta meni vähän mollivoittoisesti, se ei oikein kulkenut, siinä on varmaan tietty paine päässä. Sitten siitä suoraan Ruotsiin, boom, HV71 kaa tippuu Allsvenskaniin ja se on aika iso juttu Ruotsissa. Niinku se lätkä, ihmiset ei välttämättä ymmärrä niitä sarjanousujen niinku merkitystä, tippumisen merkitystä. Niin näet sä, että se on jotenkin, että siinä on joku selvä 50-50 suhde, että ulkoinen paine plus omat ongelmat, vai onko se niinku, näet sä, että se kallistus enemmän johonkin suuntaan? No mä koen, että mä en olisi ilman ulkoisia ongelmia, mä vieläkin taistelisin niinku menee, että mä olisi niinku, ei olisi tullut seinä vastaan ilman niinku, että se on ihan fakta. Et toki se, mistä se sisäinen, niinku, sehän sieltähän se lähtee, niinku, se ja ne monen vuoden kokemukset ja ne kaikki, että se olisi niin kuin ennen pitkään, se olisi jossain vaiheessa tullut se seinä vastaan. Kyllä. Mutta toki nyt sattui vaan niin kuin, sattui tämä korona tähän, ja joka aiheutti, että esimerkiksi Jyväskylässä niin oli tosi paljon niin kuin YT-neuvotteluja ja se oli niin kuin jatkuvaa semmoista, että ei sitten päässyt niin kuin irti ja tosi kova stressi ja itse oli niin kuin vielä kova stressaamaan niin kuin sillä tavalla ja välitti niin kuin niistä muista jätkistä sillä tavalla. Sitten siinä taisi olla 4 coachia jouluun mennessä sillä kaudella ja oli niin kuin paketti ihan sekaisin ja koko ajan tuli tukkaa ja oli niin kuin ei niin kuin tullut mistään mitään. Ja siltä se kyllä näyttikin. Niin, että se oli niin kuin ihan karse, että se meininki. No mä pääsin silloin vielä Karjala-turnaukseen käymään, mutta sekin meni loppua tuonne ambulanssi tuonne sairaalaan loppu sekin reissu, kun oli, siinä varmaan kun näkyy vähän merkkejä, että olisinko eka erä aikaa, niin mä en nähnyt näin kiekon kahteen siinä, kun oli aloituksessa, niin mä ihmettelin, että mitä sitä taas tapahtui, ja muistaakseni toi Aki-Petteri Bäri kantoi mut siellä baareille sieltä sitten erätauolla ja näin, ja mutta kyllä tossa niinku siellä kun olen sitten vähän niinku meininkiä, sitten Ruotsissa nimenomaan se paine jotenkin, että mä menin sinne ja mä ajattelin, että tässä niinku, että me pelataan, niin kuin, myytiin mulle vähän sillä että pelataan niin kuin vielä mestaruudesta tänä vuonna ja sitten hävittiin 11 putkea siihen, niin sitten tuli vähän. Tuli vähän niin kuin luntatupaa joka suunnasta. Niin, sitten se vähän niin kuin, se vähän kaatui ja sitten sit se oli niin kuin ihan karmea taistelu. Ei sitten se oli niin kuin sellaista sumua, että ei siinä, se oli vaan niin kuin, sitten kyllä noita oli, sitten oli, olisiko 4 muuttoa ollut siihen vuoteen ja
niin kuin vähän kaupungista sun muuta. Siis tosi paljon kaikkea tällaista, mutta kun siihen vain ajattelin, että siihen pitää vain sietää näin ja näin mennään. Niin. Ja ulospäin näkyy sitten vaan se suorituskentällä niin. kuitenkin. Niin, että sen perusteella sut määritellään sit ihmisenä myös. Kyllä. Että ei kulje vittu peli, mikä on. Sitten taustalla on tiedät sen 4 muuttoa ja duunit meinaa lähteä alta ja sitten lähdet Ruotsiin ja sieltäkin vittu 11 peliä turpaa. Ja sitten niinku, mä meinaan sitä, että ihmisten pitäisi ehkä ymmärtää se, että se Miska Siikonen siellä kentällä, niin se on myös ihminen. Sillä, että ei kukaan tule huutaa sun niin kuin toimistoduunia, että vittu Marjo, sä laskit huonosti palkat tässä kuussa. Tiedätkö, niin kuin, että missään muussa duunissa ei tule sitä ulkoista painetta, mutta sitten niin urheilijat pystytään niin kuin arvostella vaan sen suorituksen perusteella ymmärtämättä niitä niin kuin taustalla tapahtuvia isompia juttuja. Kyllä, ja sitten nimenomaan vielä ehkä joku, kun mäkin olen itse niin sellainen itsekriittinen ja ollut sellainen tyyppi, että vaatinut paljon itseltä ja ollut tosi vaativa, että sitten se kuluttaa niin kuin kynttilää molemmista päästä, kun sitten joka suunnasta niin kuin tulee sitä, että ei ole yhtään siimaa mistään, kun ei itsellekään pysty antaa, niin silloin se menee näin. Ja, mutta on noista ihan nyt jälkeenpäin, kun olisi päässyt käsittelemään, niin on noita ihan hauskoja kyllä keissejä ollut, että kyllä niin kuin noita konfliktejakin oli paljon, just huomasit itsekin ja koireille, että niin kuin tuli tosi paljon niin kuin konflikteja, tuli niin kuin mitä ehkä yleensä niinku itselle tuu, mutta se johtuu vaan siitä, että vaatin niin paljon niinku itseltä ja muilta. Mutta kyllä se, niinku, se Ruotsin meininki, niin en ole ikinä nähnyt, että koko niinku koppi voi itkeä, niinku kaikki ihmiset itkeä vaan siinä ihan niinku sekaisin ja sillä lailla. Ja sitten itse olet vähän sillä lailla, että mitä sitä niinku tapahtuu, että eihän lätkäs, niinku, eihän täällä nyt voi niinku itkeä. Niin, itsekin niin. On niin kuplassiin vielä, että... Et älkää nyt niinku saatana itkekö kaikkea. Nyt ne tunteet niin, piiloo. Niin, no vähän sillain, mutta että se vaan kertoo myös siitä, että itsekin oli aika kuuplas siinä koko hommassa ja näin, mutta tota. Tää on hauska, mä olin ihan kuuntelijan tossa kyllä. Hullu story, vittu. Ei, mutta sit mä rupesin miettimään tuo 4 muuttoa, niin itselläkin on ollut 4 muuttoa nyt vuoden sisään. Kroppa petti, lähtenyt se 20 kiloa, että tuli se seinä vastaan, niin ei tarvii näköjään lätkää käydä pelattua Aasvenskanissa. Käyvä ottanut noita samanlaisia juttuja, että tavallaan ihan erilaiset polkuilla on lähdetty kulkemaan, mutta aikana niin kuin samanlaisia juttuja kuitenkin käsitellyt, että ihan erilaiset polut, niin sekin kertoo vaan, että ihan käytännössä sama mitä sä teet, niin asiat vaikuttaa niin, suhun. Niin ja, siis, ja Miska niin kuin pelaa lätkää ammatikseen, mutta ihan samalla tavalla se puhuu kuplautumista kuin mekin. Ne kuplat vaan vaihtelee. Mm, kyllä. Kyllä. Se on just näin. Ei sillä ole väliä, että mitä se niin kuin periaatteessa. Se vaan... Se menee näin ja niin kuin se tärkein on siinä, mä oon ehkä itse ajatellut sitä, että sit, kun sulle tulee se, että miten sä voit kasvaa henkisesti siinä, että se on niin kuin oikeasti paikka, että siinä on niin kuin 2 vaihtoehtoa, että sä voit lähteä niin kuin toiseen suuntaan ja se on niin kuin se helppo vaihtoehto. Kyllä. Mutta että sitten, niin kuin, jos sä jaksat tehdä niin kuin hommia, siis mäkin oon oppinut niin paljon jotain hengitysharjoituksia tällaisia, mä en ole ikin kuullutkaan niin kuin tämmöisistä, tai siis kukaan ei ole ikin puhunut, siis, mutta mun niin kuin maailma on avartunut tosi paljon tässä niin kuin, ja se on niin kuin tosi iso voitto elämän kannalta, että niin kuin pystyy oikeasti niin kuin kaiken näköistä niin kuin löytää. Mutta että. Tuleeko yhtään hihvuli olo, koska mulla tulee väliin, mä juon just vihreät teetä ja mä meditoin ja mä oon löytänyt kaikki tällaisia juttuja, kun niistä selittää muille silleen, että hei, kansi testaa, tiedätkö, niin siinä tulee aina vähän silleen kulma, että vittu mä oon kyllä, niin kuin, tiedätkö, mä oon flipannut, koska on itsekin kasvanut siellä kuplaan, että jos se polvi murru, niin sit, jos ei tule verta, niin ei voi sattua. Joo, kyllä mä välillä mietin, että kun mä tein jotain pähkinämeditaatioa, että nuoleskelin pähkinää hieman, mä olin sillä, siis mitä teit? No mä kokeilin teitä kaikkea. Joo, kyllä sitä nyt vittu kokeilee. Niin, mä olin niin hädästi, että mä nuoleskelin sit pähkinää, mutustelin ja mietiskelin sitä. Sitten siinä vaiheessa mä mietin, että hei, nyt vedetään. Nyt otetaan. Nyt, että tässä on niinku hyviä. Mutta kyllä mä niinku löytänyt siis niinku sellainen... Wim Hof-metodi, sellainen. Joo. Mä oon sitä käyttänyt tosi paljon. Et joka päivä niin kuin esimerkiksi kylmää altistusta ja hengitysharjoituksia ja opetellut ensin syvähengitysharjoituksia ja sitten panostanut niin kuin siihen hermostoon, opiskellut sitä hermoston toimintaa ja hommannut siihen paljon apuvälineitä ja käyttänyt siihen niin kuin paljon niin kuin omaisuutta kanssa siihen, että saa sen hermoston hallintaa ja näin, mutta kyllä siinä välillä niin kuin vähän miettii, että nimenomaan kun on kasvanut siihen, että kun ei ole ikin kukaan kertonut näitä, vaikka ne on ihan, sit kun aina joku, jos on joku puhunut, niin ei ole pystynyt yhtään samaistumaan siihen. Niin, että se tuntuu vähän utopistiselta. Niin ja niin, se tuntuu niin tyhmältä loppupelissä niin kuin jälkikäteen, että miten niin kuin kapea on ollut katse sillä lailla, mutta että parempi se on myöhään, niin kuin parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Kyllä.
Ja tota, mua vähän, mä haluaisin taas palata tuohon, sä oot toinen henkilö, no, sä oot kyllä toinen vieressä, joka täällä käy suoraan. Eli Verkku sanoi, että huippu-urheilu ei ole terveellistä. Verni Suhari kävi täällä, niin sä sanoit tuon saman ja sä sanoit sen. Niin mä rupesin miettimään vaan, että tavallaan missä vaiheessa se on sellainen asia, mikä on realisoitunut, niin sit voisit ottaa siihen samaa pökköä. Sä puhuit tuossa aikaisemmin, että en mä tiedä sanoit sen taisi vaan lukiksi yläjutus, että nämä mindfulnessit ja hengitysharjoitukset sä oot pitänyt ihan diipadapa. Ennen kuin ei ollut itsellä niinku tarvetta niinku etsiä niitä työkaluja, niin sit niitä ei oikein osannut arvostaa tai niinku miettiäkään. Niin vähän, että miten sä näit niinku mielenterveyden ja tällaiset vastaavanlaiset psyykkiset ongelmat ennen kuin sun itsellä tuli niitä? Niinku. Joo, hyvä pointti. Eli eka tuota, mä tartun tuohon. Ehkä mä niinku... Sanotaan, että siinä vaiheessa, kun niin kuin esimerkiksi liikaa murtautu, että onko mä nyt 8 vai 9 vuotta rimpuillut niin kuin mukaan jo 25-vuotiaat sillä lailla, mutta että ne ekat vuodet, vaikka se tuntui tosi niin kuin kovalta ja raadolliselta ja näin, niin siinä ei ollut muut vaihtoehtoa pään sisällä kuin kestää se, että siinä ei niin kuin pystynyt sitä ymmärtämään, mutta ehkä nyt totta kai kun terveys pettää, niin sitten se niin kuin tulee tajua itsekin, mutta että kyllä se niin kuin sit näkee, kun näkee noita vanhempia jätkiä kopissa ja noita, että miten paskas kunnossa ne oikeasti ne paikat on niin kuin fyysisesti. Ja sitten niin kuin, ja kun ne urat loppuu, että miten ne henkisesti on myös romuun siinä vaiheessa niitä tarinoita, että miten oikeasti moni niin kuin tarvinnut niin kuin isoa hoitoa ja apuja ja näin. Niin kyllä se sitten kyllä se niin kuin sen on herättänyt ehkä sitten, mutta että eihän niistäkään niin kuin hirveästi mihinkään puhuta tai sillä lailla, mutta on se niin kuin, kyllä se vaan on niinku raju, mut et sit tohon niinku nimenomaan noin mindfulness ja hengitys ja nää, niin no mun mutsi on niinku pari vuotta erittänyt mulle niinku myydä sitä mindfulnessia ja näin, mut että mä en oo pystynyt ottaa sitä vastaan, enkä mä en oo kokenut, että se on niinku, mä en saa siitä mitään ja mä en oo ollut vaan niinku valmis vastaanottamaan. Mutta niin kun, jälkikäteen, jos kun mä mietin miten mä oon suhtautunut niin kun mielenterveysjuttuihin ja näihin, niin kyllä mä oon tosi kaukaisena pitänyt niitä. Ja jos joku olisi sanonut, niin kun, että on masennus, niin en todellakaan olisi osannut niin kun, tietää. En tiedä, miten olisi pitänyt niin kun suhtautua niihin ja näin. Et ehkä mä oon sen oppinut, että pitää olla vähän kokemuspohjaa, että pystyy jeesaa jotain toista. Ja niin kun, että pystyy sillä lailla, että se on niin kun, tosi vaikea muuten niin kuin ymmärtää, että tärkeintähän siinä on vaan, että joku niin kuin ymmärtäisi ja kuuntelisi. Kyllä. Ja näin, että ei siinä tarvitse enempää. Mutta että kyllä niin kuin maailmassakin on niin paljon noita keinoja loppupelissä, että miten pystyy myös noita niin kuin edesauttaa parantumista ja tollaista, mutta ehkä se menee niin, että ennen kuin on tarve, niin on vaikea niin kuin, mutta eihän se lähde niin kuin salillekaan, ellei sulla tarve niin kuin saada jotain lihasta ja kehittää jotain. Tai eli se on mitään syytä mennä sinne. Niin sehän siinä on, että sillä lailla mä oon vähän ajatellut, että siksi se yleensä menee näin. Mä mietin tuossa sellaista kanssa, että tai niin kuin mitä sanoit tuossa aikaisemmin tuosta masennuksesta ja muuta, niin mulla ainakin ne ensimmäinen masennusdiagnoosi ja sen niin kuin aiheuttama tunnemyrsky oli just vaikea, että sen takia, että oli vähän silleen, että mitä pitäisi tehdä nyt, kun on paha olla. Kun olen tottunut just siihen niin kuin samaan, mitä sivuutit tuossa, että jos ei ole fyysistä vammaa, niin sitten vaan pusketaan tiedätkö, eteenpäin. Eikä edes pysähy miettiä sille, että mulla voisi olla jotain masennusta tai ahdistusta, ennen kuin se tulee just silleen suoraan päin naamaa. Niin miten pitkään sä veikkaat, että sä niin kuin oot sivuuttanut niitä tunteita, että ne purkautuu sit siihen, että sä herää työllä silleen, että mä saan sydärin tyyppisesti. No, varmaan tosi monta vuotta veikkaisin, mutta että eihän ne niin kuin ne on siellä taustalla kivasti pysynyt, että sen on pystynyt niin kuin tosi hyvin sinne sulkemaan, että se on ollut myös niin kuin taito, minkä on opetellut, että näin, mutta että kyllähän se niin kuin joku joskus aikoinaan sanoi, että kroppa on aina vahvempi kuin mieli, niin se piti ajaa sitten sillä lailla, että se niinku kroppa pysäyttää sen, että ei se olisi niinku muuten varmaan pysähtynyt, mutta se on toisaalta, niinku, että kyllä mä niinku itsestäni sillä lailla on välillä hauska katsella, että kyllä aika pitkään sai ajaa ennen kuin se niinku seinään niinku törmäsi, että aika niinku paljon sai puristettua niinku ulos, että niinku ennen kuin se ajautui ihan niinku totaaliseen uupumukseen.
Mutta että kyllä se niinku varmaan pitkään, vaikea sanoa niinku tiettyä jaksa, mutta pitkältä ajalta. Ja se sitten on niinku ollut siellä matkassa, näin jälkeenpäin tunnistettavissa, että se on ollut siellä matkassa mukana. Joo, varmasti. Mä uskon, että niinku tosi monella muulla, varmaan kaikilla on, niinku, kyllähän kaikilla on niinku jonkin, mutta sitten se vaan, niinku, jos tulee paljon asioita ja tällä ja sitten ne niinku kasaantuu, niin sitten ne voi niinku lyödä vastaan. Et ihan samalla niinku siinä mielessä mä uskon, että moni muukin on, et niinku kaikilla. Et ehkä se on niinku suhtautuminen ja sellainen niinku sit niiden opettelu, millä tavalla pystyy opettelemaan niitä asioita käsittelemään sillä lailla, että ne ei niinku kuormittaisi niin isosti ja kaikkea tuommoista. Niin siinä olisi ihan hirveän iso stepin paikka ihan niinku nuorille miehille yleensä ja kyllä muutenkin niinku en edes puhu mistään urheilusta vaan ihan ylipäätänsä, että voisi vaikka koulussa opettaa jotain tuommoista eikä jotain kemiaa tai fysiikkaa, millä teen niin kuin hevon paskaakaan. Niin. Tai tiedätkö sillä lailla. Kyllä vuorovaikutustaidot on niin. hyvä opetella. Siis jotain tuollaista niin kuin järkevää niin kuin opetella koulusta. Jotain, niin kuin, että ehkä motivoisi siellä niin kuin koulussakin ihmisiä. Ei, mäkään kyllä kokenut silloin, kun mä sairastuin, että mulla olisi hirveästi työkaluja. Koska just sillä pojat on poikia, tiedätkö? Kyllä sä vaan syöt sen paskan tietyllä tavalla. Tai silleen, että mä olin omassa päässä vaiheessa vielä kuitenkin se tietyllä tavalla, jos on kasvanut siihen lätkäidentiteettiin, niin kyllä sä oot sellainen tietynlainen äijä yläasteella. Tai niin kuin ihmiset, ketä on käynyt vaikka urheilukoulussa yläasteen, niin kuin itse, niin tietää minkälainen, niin kuin, miten lätkänpelaaja eroaa vaikka pianosoittajasta siinä niin kuin sosiaalisessa tilanteessa. Ei siellä, niin kuin, et sä voi näyttää sun heikkoutta, eikä se liity vaan lätkään, se on fudiksessa ja koriksessa ja niin kuin missä vaan. Mut sun tosta sosiaalisesta statuksesta ihan kiva juttu sillä, että mä oon leikitty yli pelännyt äijää, niin kuin mä oon nähnyt sut. Niin kuin ihan vastus. Silleen sen pitää myös olla. Pitää pelätä. Silleen sun sosiaalinen status kuitenkin. Mä en nyt suoraan sitä puske tuohon jääkiekkoon, mutta se kertoo vähän tuosta muutenkin, että niin kuin se status on ja sit tavallaan vaikka sä et vastannut yhtään sitä, mitä mä niin kuin kuulin tai olin piirtänyt omassa mielessäni, niin kuin kuuleman perusteella ne ennakko-oletukset, niin ne ei niin kuin yhtään matchannut mulle. Niin se oli sit mulle vähän sellainen, että mikä juttu, että eikö tää olekaan sellainen hemmetin kova lätkää ja tiedät, mut se on just se on just se kuori ehkä. Ja niin kuin hauska kuulla Miskankin ammattipelaajan näkökulma tähän, mutta mulla on se just nuorempana, koska mä kiinnostuin aika nuorena just musiikista ja vaatteesta ja rupesin niin kuin vähän duunailemaan omia vaatteita ja muuta vastaavaa, niin sitten koki aina lätkäkopissa silleen, että on niin kuin oikea kase ja sitten kun mennään treeneihin ja peleihin, niin sitten ollaan sellaisia kuin siellä pitää olla. Että sun pitää olla siinä tietyssä muotissa, että sä voi lätkäkopissa puhua mistään, että siellä sun pitää aina olla se kova äijä. Niin kuin, että jos sä puhut jostain daamiongelmistakin, niin ei se voi ikin päättyä silleen, että joku muija on käyttänyt sua satanolla. Sut vittu fleimataan ihan täysin siellä. Mä en tiedä minkälaista se on niin kuin nykyään, mutta 5 vuotta sitten ainakin, niin mä en muista käyneeni yhtään rehellistä keskustelua jääkiekkokopissa, mikä ei liittynyt jääkiekkoon. No mä ehkä maksimissa saunailla, jos niin, on juuri. Niin liiankännis, Mutta eihän muuten, ei se vaan mene. Ei saa sellainen ympäristö, missä voi olla heikko. Eikä se niinku, se on. Toisaalta niin se on niinku työpaikka kuitenkin, niin eihän, no ehkä vapaa-ajalla, niin jos siellä saattaa tulla hyviä bondauksia, sit sieltä kautta niin saattaa syntyä hyviä keskusteluja, mutta toki niin kun siellä ollaan, niin sit se homma on sitä lätkää ja näin, mutta on se niin jo ihan fakta, niin kuin toi mitä sanoit, että kyllä se vähän niin näin menee, että se niin kuin itsekin on niinku vähän sellainen kameleontti, että osaa niinku aistia ihmisistä tosi hyvin, minkälaisia ihmiset on ja näin, niin sitten on jotenkin koittanut aina sen kopin mukaan vähän muokkautua sinne väliin, että mihin on niinku, pitää niinku ihmistuntemusta, mutta sekin on tietyllä tapaa myös sitä johtamista sellaista, että pystyt niinku muokkautumaan, että mitä joku niinku ymmärtää vähän toisen, niinku katsoa toisen näkökulmasta, että miten toi kokee asiat ja miten näin, mutta sitten onhan se 25 äijää laitat samaa koppia, niin on se ihan sama, mikä, niin kyllähän siitä jossain vaiheessa se niin kuin sit lähtee, että on se fudis lätkä koris ihan sama, mikä, vai jos mä sanoin, että teidänkin kaveripiirissä laittaisi 25 äijää tuohon koppiin, niin kyllä se, että niin kuin sit, ei se vaan niin kuin mene sillä lailla, tiedätkö, että se on sellaista vittuilua niin. Ja kuka on parempi kuin toinen ja kyllä. Sä et voi ikinä heittää mitään semmoista, niin kuin, että sut heittäisi pussi alle siitä. Niin ja tässä on vielä se kulma ammattilaisille, että siellä pitää oikeasti tapella siitä duunipaikasta. Sillä että ei se niinku ei se liigas pelaaminenkaan ole sellaista, että se vaan joka vuosi niinku automaattisesti tulee se soppari jostain, että kyllä se, että jos nyt niinku ajatellaan, että se loukkaannut tai sulle ei vähän kuulija vähän vaikeat henkisesti, niin kyllä joku niinku yrittää ottaa sen sun paikan.
ei siellä silleen olla kavereita varmaan. Tai niinku no, ollaan totta kai frendejä, mutta niin, tiedät mitä mä meinaan. Joo joo, siis kyllä mä, no varsinkin silloin kauden alussa ja tällainen, niin silloin se kilpailu on tosi kovaa ja näin, mutta toki siinä on se, että liigaseuroissa, kun ehkä mä väittäisin, että vielä niin jossain A-junnoissa, B-junnoissa on ollut vielä kovempaa se niin kilpailu, että sitten useasti liigajoukkueessa, kun se on se tietty määrä sopimuksia, siinä on se tietty määrä äijiä, niin se on vaan vähän sit kilpaillaan niistä niin rooleista. Kyllä. Ja niistä, että toki se niin on, mutta että samaan aikaan sitten koetaan saada sitä joukkuehenkeä niin yhtenäiseksi näin. Ja, mutta toki niin kuin, sehän esimerkiksi Suomessa yleisesti, niin on ollut niinku hyvin joukkueenkin, mutta sitten on ollut myös niitä, että se näkyy niin selkeästi, että sit jos se ei ole ja sitten oikeasti niin syödään toisiin niinku elävältä, niin sitten se on niinku, se touhu menee niinku tosi, sitten se, niinku, se on niinku tasoa sarjan viimeinen. Mm-hmm. Se niinku näkyy sitten heti, että sit jos ei niinku ole niinku yhteen jengiä, sitten se menee aika rumaksikin saattaa mennä ja henkilökohtaiseksi aika nopeasti, mutta että kyllä mä väitän, että suomalaiset on ehkä kuitenkin maailmassa se edellä vielä niin kuin noista, että sitten kun tulee noita ulkkareet tuohon pyöriin, niin ei ne oikein sitten joukkuehengistä välttämättä aina ihan niin kuin Pohjois-Amerikkaista tällaisesta niin kuin niin, välttämättä niin kuin osta sitä tai näin. Mutta niille varmaan silleen se Kouvolan KK-menestys ei niin kuin ole mitään sydämen asia välttämättä. No mä ihan veikkaan, että ei, että onhan niitä hyviä poikkeuksiakin on siitä, mutta että ne saattaa sitten viipyä Suomessa pitempään, mutta monihan on niin kuin itsekäs syystä myös ja se yleensä saa oman niin kuin vere aina vähän kiehtaa ja sen verran joukkojen jätkä kuitenkin on. Mutta joo, lähdettiin nyt vähän sivuteen, mutta en mä siis muista mikä se kysymys oli. Mut se kuuluu tähän podcastiin. Se on nimenomaan koska meidän juttu. Koska mä muista. Rehellisesti en kyllä minäkään. En mä tiedä, oliko se edes mitään kysymystä, vaikka se heitti vai joku jutu. Siitä me vaan puhuttiin jostain. Joo, mitäs vielä? Mulla oli tos joku, mä mietiskelin niin kauan, että unohtui kokonaan, mutta ehkä se tavallaan, että tuolla on kuitenkin, niin mä mietin itsekseni vaan tuossa, kun te puhuitte, niin mulla niin kuin, mun suuri osa ystävistä oli jääkiekkoilijat, kun mä olin nuori. Niin kuin sillä, että mun kaveripiiri tuli niin kuin lätkän pelaajista. Mulla ei oikeastaan ollut sitä edes kaveripiiri ennen kuin mä sitten niin kuin pääsin sisään se lätkäjoukkuepiiri. Niin sieltähän tuli ne mun nuoruuden esikuvat tuli niistä omista ystävistä, niistä omista kovista jätkistä. Mennään tähän pukukoppikeskusteluun, niin tavallaan mun niin kuin sellaiset ensimmäiset niin kuin sosiaaliset kanssakäymiset ja niin kuin kuulumisen vaihot on lähtenyt sieltä, niin kuin siitä kulttuurista, niin siellä on opittu. Ja en, varmaan niin kuin, ennen kuin aloin seurustella ekan kerran, oli täytyy jo 18 ja muuta, niin siinä vaiheessa niin kuin käytiin äijän kanssa ensimmäiset keskustelut sillä tavalla, että niin kuin, mitä mä tunnen niin kuin oikeasti, miltä musta tuntuu. Ja keitä me ollaan, mitä tässä tapahtuu muha? Siinä istuttiin autossa, oltiin sillä, että miksi on paha olla ja miksi nämä asiat menee vikaan. Koitettiin löytää niitä ratkaisuja siihen pahaa oloa. Niin mä olin oikeasti, niin, me oltiin sun auton kyydissä, että se oli ekat sellaiset keskustelut, hyvänen aika, että me ollaan oltu niinku aika niinku sokeita niinku sillä asialla, että niinku tavallaan ne keskustelut on ollut silloin lukioaikana tyyppiä, panitko, saitko. Niin, se on aika toksista. Se on toi, että sä kerro, että jos sä rupesit selittää jollekin, että sä tykkäät jostain, niin sitten ne on sillä, että joo, mutta saitko. Ja kaikkihan kokee ne eri tavalla, mutta miten niinku puhuttiin tuosta aiheesta vaikka näitä jaksoa, niin kyllä mä mietin sitä nuoruutta. Mun silmissä näytti siltä, että jokainen jätkistä koittaa välttää sitä, että ne näyttäisi heikolta. Sitähän se kollektiivisesti on se sellainen panitko, vittu ajan lähettänään ryyppää, että omaa epävarmuutta puretaan sitten vaan muihin. Kyllä, kyllä. Mutta tavallaan kasvo siihen sitten, että niinku, näin tämä kuuluu mennä. Näinhän tämä hoidetaan, että ollaan alfa-uraksia. Joo, kaikki on aina kovin jäi. Se oli se stigma Lahdessa. Se on varmaan ollut muuallakin kuin Lahdessa. Joo, ei se ole mikään Lahti juttu siis. Musta tuntuu, että se on yleensäkin, me ollaan kaikki joukkueurheilijoita oltu enemmän tai vähemmän, niin se tulee niinku niistä piireistä totta kai. Ja sitten kun kilpaillaan just avauspelipaikoista ja muista, sitten se siirtyy sosiaaliseen statukseen ja sitten miltä kukin näyttää kenenkin silmissä ja kuka on liideri ja bla bla bla. Ja sitten jos siellä on niinku hyviä suorittajia, jotka ei sitten suorita muilla elämäosa-alueilla, niin rupeaa idolisoimaan vähän vääriä niinku juttuja. Kyllä, se on hyvä pointti. Todella sivuraita sillä, että toi on hemmetin hyvä ja pelaa lätkää, mutta oikeasti on paska jätkä. Sillä niin kuin mulle se saa kaiken anteeksi sillä, että se on hyvä pelaa lätkää. Mä oon antanut itsekin sillä anteeksi asioita. Mä oon ottanut siltä mallia sen takia, koska mä sanoin, että toi on menestynyt hyvä kundi, että noin se homma kuuluu hoitaa, mutta ei, se reality checki tuli sitten silloin joskus, kun tuli omat monsterit ja demonit vastaan, niin tuli vähän sillä, että ei tää homma, se on vähän ehkä toi niinku ne kusipää lätkän pelaajat, jota itsekin on ollut vaikka yläasteella, niin sitten taas pitää muistaa se,
että mikä me kaikki varmasti pystytään allekirjoittamaan, niin mulla on ainakin sellaisia kokemuksia nuoruudesta. Mä oon ollut 12-13-vuotias, on ollut lätkäpeli, eli suht herkäs iäs. Meillä oli coachit vanhoja intiskappareita Lahdessa pelikanssissa, niin mä muistin, että mä tulin vaihtoon. Mä olin just 12-13. Sitten coachi katsoi mua silmiin. Tajut sä, että susta ei tule ikinä vittu mitään. Sitten oot siinä silleen 12-vuotiaan, että ei musta sit vissiin tule. Niin kuin toi on se ympäristö, mihin myös mä oon kasvanut ja varmaan Miska omalta osaltaan ja teki niin kuin eri lajit vaan. Että se palaute tulee nuoresta saakka aika vitun suoraan, niin se tekee sut aika vitun kylmäksi. Kyllähän se muovaa susta, niin kuin, että jos sä haluat olla siinä hommassa messissä, niin sun pitää allekirjoittaa ne huonotkin jutut siinä niin kuin ympäristössä. Kyllä, ja kyllä mä itse koen silloin kun pelas ammattikouluikäisenä, kävi aamureeneissä ja oli vähän niin kuin paremman luokan ihminen, kun sä olit urheilija. Kyllä mä koen sellaista etuuksia. Mä saan asioita anteeksi sillä, että mä oon hyvä pelaa korista. Mä saan olla koulusta pois ihan saa millä syyllä. Ei mun tarvinnut niin kuin tehdä kaikkia muita asioita, mitä sitten tuollaista, mitä mä sanoin, normaalit ihmiset teki, jotka ei käy urheilu. Mä tein, mulla oli ihan sama tilanne. Onks Miskalla ollut? Mitä veikkaat se U20, mitä oli Kaavalassa, kun on lähtenyt stadin yöhön, että onko sillä vähän erilainen? Sitten myös meinaan, että onko sulla ollut niinku etuaikaitettu olo, että sä oot pelannut lätkää? Ootko saanut sun mielestä jotain, mitä joku muu ei ole saanut? Tai? No toi on, siis oon varmasti niinku, just saanut niinku asioita, ihan niin kuin kuvasitte tuossa, mutta sitten mä oon jotenkin myös ajatellut tietyllä tapaa, että mä jotenkin itse olen kanssa laittanut niin paljon siihen niinku tunteja niinku itteni niinku peliin, että sitten jotenkin sen on pystynyt arvostamaan kaikkea sitä, mitä on saanut, että sitten niinku, että se on jotenkin myös ollut omassa mielessä niinku ansaittu, että on tehnyt niin paljon duunia se eteen, mutta eihän se silloin nuorena, kun vielä sitä vasta niinku oikeasti teki sitä niinku kunnon pohjaa, niin hienoa se on ollut silloin, että joku on antanut sitä niin kuin vähän siimaa jostain ja näin, mutta on se jo ihan fakt, kyllähän se, mutta nyt se, mä uskoisin, että tämä maailma on vähän muuttumassa, että se ei enää meekään ihan niin, että saat kaikkea tosta vaan anteeksi, että kyllä niin kuin, okei, ihmiset on tosi kovia tuomitsee niin kuin kaikkea, mutta se ei ole enää niin kuin free pass, jos olet lätkän päällä teitä. Se on helvetin hyvä homma. Cancel-kulttuuri voidaan sillä tavalla yleinen sillä varmaan sillä kategoria tolle, että nykyään sut kyllä niin kuin et sä saa oikein mitään anteeksi enää, vaikka sä olisit kuka. Ei. Mikä on vitu hyvä juttu mun mielestä. Ei tule sellaisia valta-asetelmia, että ne toi vähän sekoilee, mutta tiedät, se pelaa tosi IFK:ssa, niin ihan samaa, tiedätkö? Joo, ja siis, ja okei, kyllähän sitä peitellään pitkään ja näin, mutta että ei sitä niin kuin loppupelissä saa, mutta että on se. Niin kuin, se on bisnesään taustalla, niin totta kai sitä brändiä suojellaan ihan viimeiseen asti. Sitähän se on niin kuin kaikkialla. Ja se jääkiekko on Suomessa asemassa niin kuin yleisesti. Kyllähän se nyt on fakta, että jääkiekkoilija on saanut vaikka joku pesäpalloilija lukios vaikka. Ei katsottu niitä. Niin, ei sitä tarvitse, niin kuin, siis se ei ole, kun se ei ole niin kuin, se vaan menee niin. Se asetelma on jo niin, olemassa, se, kun se, sinne kouluun. Se vaan on näin. Ja okei, mä menen lukioon ekaan kertaan Lahteen, niin mulla on letti vedetty johonkin 10 osaa, tiedäkö, mä tuun Kouvolasta Lahteen, mulla on letti, sit on vähän sillä lailla, mutta sit ne on vaan, tiedäkö, että ne on lätkän pelaajia. Niin, se junnukaste niin, homma. Niin, että ihan fine, että hyvä juttu. Niin mitä, jos joku säpän pelaaja olisi tullut siihen? Enkä mä niinku leimaankin, mutta tiedäkö. Joo, sillä, ei se ole sama juttu. Niin, ei se ole sama juttu. Säpän pelaaja vihattiin. Ja siis kyllä mä tunnistan sen, että yläasteella just vaikka tai lukios ja muuta, niin sillä, että ei munkaan ikin, mä en ollut todellakaan ikin niin hyvä pelaa kuin vaikka Miska. Miska on niin kuin ihan eri levelin pelaaja, mutta se asetelma on valmiiksi rakennettu siihen, että kun sä pelaat lätkää, niin ei sun tarvi silleen olla silleen, että hei, mä pelaan lätkää. Että mulla on tää joukkueen rotsi, vaan ihmiset niin kuin on silleen, että jos joku lätkän pelaa, että se käyttäytyy käytävällä silleen, että se kävelee vähän sun, että sä kolauttaa olkapäähän, niin ennen kuin sä sanot mitään, sä että aa joo, toi pelaa ajunnuun, sitten en mä sano mitään. Niin kuin tiedät, se on se valta-asetelma. Kyllä, ja sit sä kasvat, sä lähdet siihen hierarkiasta nostaa niin kuin levelit ylöspäin rahaa itseäsi. Ja onneksi niin kuin itsellä on ollut niin kuin hyvät arvot taustalla ja näin, niin on pystynyt niinku pysyä sillä lailla, että kyllähän sen näkee sitten, jos että se on sitten kauhean katsottava, kun jollain oikeasti nousee ja pahasti niinku vaikka päähän. Ja niin. On pakko sanoa myös tuohon, kun oliko se Eetun kysymys just, että on saanut niinku anteeksi paljon, mutta
Miskan tietyllä tavalla puolustukseksi silleen, että ollaan kasvettu kuitenkin suht samoissa porukoissa ja junnuna nähnyt noita ei kenestä piti tulla liigapelaajia ja kenen piti mennä maajoukkueeseen, niitä juttuja on aina. Jokasta niinku Miska Siikosta kohtaan mä tunnen 10 äijää, kenestä kans piti tulla jotain. Et silloin kun me junnun painettiin keittoa kotipileissä, niin kyllä Lahes oli sitten, tiedätkö, Misa ja niin kuin Sebu ja Sopas Eetut ja nämä, niin kuin, ketä oli siellä pururaa painaa hommia ja vääntää puukuulaa, tiedätkö, pihassa. Et kyllä siinä on niinku, ei se niinku ilmaisiksi taas tuu se ammattilaisuus. Ja sen tuomat teidät. Että kyllä sä oot niinku jäänyt tietyllä tavalla paitsi joistain jutuista, mitä ei vaan voinut tehdä sillä, että jos sä pelaat junnumaajoukkeessa, niin joutuu vähän nuoremmasta saakka käyttäytyä jo aikuisemmin, kantaa itseensä fiksummin ja muuta. Koet sä sen silleen, että sä oot jäänyt paitsi jostain hauskan perosta, kun sä oot itse painanut hommia? No mä jotenkin koen kanssa sillä, että mä en ollut hirveän niinku, okei, mä olin jollain tavalla lahjakas, pakko oli jollain tavalla lahjakas, jos pääsee niinku ammattilaiseksi, mutta mä en ollut kuitenkaan lähellekään niinku lahjakkaimpi, että mulla oli oikeasti pakko vaan tehdä sen työn kautta kaikki, että mulla ei ollut muut vaihtoehtoa. Niin, mutta sitten taas, miten paljon sitä on sit sen työn kautta, minkälaisia caseja sitä on päässyt näkemään ja kokemaan, niin en mä koe, että mä oon niinku jäänyt mistään paitsi, vaikka silloin tuntukin, että olisipa hienoa, että miltähän toi, että mikä sitten meininkin näin. Ja ihan sillä lailla, mutta sitten myöhemmin, kun se on nähnyt vähän isompaa happeningia näin, niin sitten on, että en mä ole mistään jäänyt paitsi ja pystyy ehkä nauttimaan sit niistä hetkistä, kun niitä tulee myöhemmin, mutta joo. Mulla on jatkokyssäri tähän. Jos sä oot joutunut työn kautta kaiken tekemään, niin tykkäät sitten niinku siitä treenaamisesta? No, kyllä siitä on pakko jollain tavalla nauttia, koska mä oon nyt miettinyt tässä pitkään, kun mä joudun olemaan tosi pitkään, että mä en oikein pystynyt tekemään mitään ja ihan hiljalleen nyt on päässyt esimerkiksi viimeisen kuukauden aikaa pelaaja paadelia ekaa kertaa ja vähän tollaista niinku tuollaista, että se alku opeteltiin ihan sauva kävelee ja sitten se hermosto laittoi jo kovaa vastaan, että se sydän kyllä kertoi lisälyönneen ja sitten, että miten tässä nyt pystyy menemään ja se oli niinku aika raakaakin jossain vaiheessa, mutta kyllä mä niinku mietin sitä kanssa, että onko mä vielä valmis niinku siihen, että pitää herää joka aamu ja se pitää niinku viedä se roppa, niinku, ei aina äärellä, mutta se pitää tehdä aina niinku mitä on niinku siinä päivän ohjelmassa ja näin. Mutta kyllä mä saan siitä jotain semmoista, että mä en ollut vielä valmis niinku laittaa hanskoja tiskiin, koska tässä olisi ollut myös se hetki, että mä olisin voinut sanoa, että tämä oli niinku tässä ja näin. Nyt mä ainakin katson tämän vielä loppuun asti ja näin, mutta kyllä mä niinku kävin just tuossa lenkillä tiistai, mä sain ekalla kertaa, saanut vähän kovempaa sykettä ottaa ja näin. Niin samaan aikaan se tuntui niin, niin karseelta, että mulla on vieläkin niin noin kylkivälilihakset ihan niin kuin hellään, kun ei ollut tiedäkö puoleen vuoteen niin juosta vähänkään niin sykettä ja sillä lailla. Mutta samaan aikaan siinä on joku semmoinen, että tämä on nätti, niin kuin, että jotain tässä on, että saa sen niin kuin, tuntee elävänsä. Niin, joo, kyllä se on tuntenut elävänsä niin muutama kerran, mutta että kyllä siinä jotain niin kuin on. Että en mä tiedä, mikä se on se sisäsyntyneen joku juttu, mikä siinä on. Että ei siitä niinku, mutta en mä ollut niinku nuoreen. En mä nuoreen tykännyt niinku esimerkiksi. Mä tykkäsin vaan pelaa paljon. Mä niin vihasin niinku lenkkiä tällaista. Ja mä olin ehkä vähän sen näköinenkin silloin, kun nuorempaa snäksi. Ihan mielenkiintoista, kun sä oot kuitenkin nuorten miesten maailmanmestari. Nuorten miesten. No huomaa, että meikäläinen ei kyllä lätkä. Huomaa, että sä oot lätkäkoppis meidän kanssa pyörinyt. Mulla on ihan sama. Mutta sä oot maailmanmestari kuitenkin, niin kuinka paljon se niin kuin johdatti sua harhaa? Sanotaan, että jos silloin on ollut jonkunnäköisiä niin kuin omia sellaisia senhetkisiä demoneita tai vastaavia kamppailuita, niin kuinka paljon sä pistit niin kuin sivuun ja kuinka paljon sä annat painoarvoa sille menestykselle, mitä sä sait? Niin kuin sillä, että sä oot kuitenkin saanut sitä tulosta silloin, Junno, niin johtiko se sua harhaa? Koet sä, että se johti sua harhaa? Et tuliko susta vähän sokea niille sun omille niin kuin ongelmille vai että sä pystyt selittämään sille, että sä tavallaan niin kuin kusetit itseäsi sen menestyksen kautta. Hyvä pointti. Toi on ihan hyvä kyllä niin kuin kysymys, että varmasti jollain tapaa joo, että mä jotenkin koin, että se oli niin kuin yksi rajapyykki, että siinä jotenkin paketoitiin koko se nuoruus ja kaikki, että mä sain palkinnon siitä työstä. Ja sit mulla oli vähän sen jälkeen sellainen tyhjä fiilis, että mä tiesin, että mä olin niin kuin laittanut mä olin saanut itsestä niin kuin mitattua siihen mennessä niin kuin parhaan potentiaali ulos sieltä. Että mä pääsin ensinnäkin siihen joukkueeseen, että se oli niin huikea joukkue, että mä saan olla vaan mukaan siihen. Ja sitten tapahtui noin hienoja asioita. Niin, se oli jotenkin, sit mulla oli tosi tyhjä olo sen jälkeen, että kun mä mietin, että
että mitäs niinku, että nythän tästä vaan pitäisi vasta alkaa tämä ammattilaisuus oikeasti ja tämä niinku nyt ja sit sitä vaan niinku lähti paahtamaan sitä ja kyllä mä silloin käytin niinku psykologi, urheilupsykologia käytin silloin siihen aikoihin pari vuotta ja se oli ehkä tyhmä ratkaisu sitten lopettaa se jossain vaiheessa, kun mä ajattelin, että nyt mä niinku osaan kaiken ja mä pystyn handlaa kaikkea, ei mitään hätää, mä pystyn niinku, mulla on keinoa ja ei niinku siepä enkään, mutta kyllä niinku tota, kyllä mä jollain tavalla varmasti pystyin siirtämään ainakin sitä, että kun mä sain sen palkinnon, että tällaiset, sitä alkaa vaan janoa lisää sitä tunnetta. Et se on kans niinku jotenkin sellainen, että kun sä saat sen kerran, niin sit oot sillä lailla, että tätä olisi niinku pakko saada lisää. Että tää niinku, tää tunne, että mistä mä saisin tän tunteen. Ja DJ Khaled suffering from success. Niin, mutta ei ole vielä tullut, no okei, nyt on mennyt myös ääripää tullut, että putoaminen nähty ja näin, että on tullut ihan se toinen ääripää, ja sitten sieltä välistä, mutta kyllä niinku, se olisi vielä unelma, niin kuin olisi nimenomaan voittaa vielä jotain, mutta ennen kaikkea nauttiin matkasta, että opettelin siihen. Että, kyllä, pelikanssinkaan liikamestaruus. Mutta siellä pohjaltahan ne työkalut löytyy, että siitä menestyksestä niinku kuitenkaan sit opi mitään. Se on fakta. Se on täysin fakta. Kyllä. Kun ollaan Pohjanmudissa, ollaan löydetty ne työkalut, ne on aika kiva lähteä sitten rakentaa sitä. Niin, ei siinä välttämättä osaa pysähtyä samalla tavalla kuin, että sekin, kyllähän joku mestaruuden voittaminen on tietynlainen seinä, mikä tulee vastaan. Et siinä on pakko vähän pysähtyä, mutta sitten just junnuna, vaikka sä oot 19, koko Suomi tiedät, että sä katsoo telkasta, kun sä voitat maailmanmestaruuden. Ei siinä kerkeä varmaan ole sillä, että pitäisikö mun keskittyä tähän ja tähän. Kyllä sä vaan painattiin, että sä hommii sillä, että siinä vaiheessa rupeat miettimään just varmaan NRI ja kaikkea sille, että mitä kaikkea voi tulla ja se vaan niin kuin varmaan koventuu se sykli. Joo, no onneksi itse oli sen verran realisti, että jotenkin mä oon tiedostanut aina niin kuin omat niin kuin kyvyt tosi tarkasti, että mulla ei missään vaiheessa lähtenyt, niin kuin, mä en oikein edes uskaltanut haaveilla NRIä, että mä jotenkin tiedostin, että mikä on mun maksimaalinen potentiaali ja että sitä mä lähdin niin kuin hakemaan vaan, että sit jos se tulisi, niin se olisi okei, hieno juttu, mutta mä en niin kuin missään vaiheessa oikeastaan edes lähtenyt niin kuin viemään ajatuksia niin pitkälle, että sekin on aika karu, että siinä ne kisat oli silloin ja mitähän siinä olisi ollut. Mä olin sitten se alle viikko siitä, ehkä muutama päivä, pari päivää sai ehkä huiliin, niin olisi Heinolan betonissa oltiin pelaa Sapkoa vastaan, niin olisin pieni sellainen. Paluu todellisuus. Niin, että tähän tämä on nyt, että nyt grindetään taas. Ei, Heinolan betoni vs. Hartvalainen areena, niin kuin, kyllä, siinä on vähän ero. Kyllä se vähän niin kuin siitä, se aika nopea löi vastaan sillä lailla, että ei tässä nyt olla kuitenkaan vielä hirveästi mitään niin kuin saavutettu. Kyllä pistää nöyrä. Niin, miten sanoit siitä urheilupsykologista, että sä olit se ottanut nuorena messiin, niin jos voisit tietyllä tavalla, jos saisit nyt tämän 18-19-vuotias tai nuorempi lätkän pelaaja, nuorempi Miska, niin kun, joka on menossa vasta tätä pistettä kohti, niin mitä sulla olisi niin kun sellaisia avaimia, työkaluja, vinkkejä nuoremmille lätkän pelaaja tai nuoremmille urheilijoille, niin kun, ketä saattaa kuunnella, että mitkä olisi sellaisia hyviä niin kun tukiverkkoja ja apuja tuollaisiin henkisiin juttuihin? No toi on niin kuin hyvä kysymys, koska jos ammattilaisten kohdalla ei ole tarpeeksi hyvää verkkoa, niin miten se voi olla juniorimaailmassa? Et me ollaan nyt tässä, on itse asiassa hyvä, tullut niin kuin hyvää tätä puhetta tässä mun haastattelun jälkeen, että on tullut paljon pelaajia entisiä ja nykyisiä, ketä on laittanut viestiä, että on kärsinyt ihan samanlaista ongelmista. Ja sitten ollaan lähdetty vähän miettimään, että jos me saataisiin jollain tavalla vaikka pelaajayhdistyksen kautta edistetty jotain tiettyä niin kuin sapluunaa, että jos käy jotain, niin että olisi niin kuin keinoin, mitä sitten pystyisi niin kuin käyttämään. Se on niin kuin, jos se on niin kuin aikuistenkin vaikea, niin on se niin kuin junioreillekin vielä vaikeampi, mutta mä uskon, että junioreiden, niin kyllähän niin kuin valmentajalla on niin hirveä vastuu niillä ja vanhemmilla, että kyllä mä uskon, että niiltä ne neuvot, niin kuin, että kyllä mäkin joskus äitin kautta niin kuin psykologille meni ja noin, mutta kyllä niin kuin tosi vaikea niin kuin kysymys on kyllä niin kuin sanoa, että mitä pitäisi tehdä.
No ehkä, mitä sanoisit itse nuorelle Miskalle nyt, niin kuin sille nuoremmalle Miskalle? Löytyykö sinulta niin kuin nuoremmalle Miskalle itsellesi niin kuin mitään sellaista heittoa? No, kyllä minä niin kuin ehkä olisin sanonut, että, niin kuin, että olen avarampi katseinen tai sillä, että, niin kuin, että sä voit, se potentiaali ei tarkoita, tai sen lunastaminen ei tarkoita pelkästään niin kuin fyysistä tai niin kuin, miten sä niin kuin pumppaat itsesi johonkin tai näin, että vaan sitä kokonaisvaltaista, miten sä pystyt niin kuin henkisesti oikeasti voimaan hyvin kanssa, miten se tulee sieltä se ja kokonaisvaltaista sellaista, että avara katsee sun. Avarakatseisuutta. Ei se mitään. Joo, semmoinen sana, avarakatseisuus. No se on muuten paha, se on paha, kun se on joku sana, mikä ei lähde. Ja sit se ei lähde. Niin, sit se lähtee koko ajan väärin vaan. Mutta mulla on jatkoheitto tohon, niin tavallaan koet sä, tai varmasti koet, mutta miten sä koet, että sä niinku pelaajana, niinku, sulla on varmaan nyt jonkunlainen, sä koet, että sulla on jotain annettavaa ainakin niinku sillä psyykkisellä puolella niinku joukkueella varmasti enemmän ja tai varmasti vastoinkäymisten kautta sä oot saanut itsellesi työkalui, sit sä oot saanut niinku, sä oot opit tunnistamaan niinku merkkejä ja muuta, niin koet sä, että toi tulee olevia valuuttaa sulle jääkiekkoilijan, tietysti sellainen henkinen niinku liideri tai vastaava tuki, faija-roolikoopis, en mä tiedä, joku tollain, tietysti, koet sä, että niinku, se tuo sulle lisäarvoa pelaa, koska kyllä mä kokisin sen itse varmasti niinku sun asemassa, että nyt sulla on ainakin niinku lisäarvoa niinku enemmänkin kuin se, niinku ne pelilliset ominaisuudet. Joo, kyllä mä koen ja varsinkin kun mä niinku tykkään olla kopissa sellainen niinku äänekäs ja niinku näyttää esimerkkiä ja opetella sitä johtamista tietyllä tapaa myös niinku, ja haluaisin, joskus olisi niinku tietyllä tapaa myös olisi, ehkä se on suunnilma, että olla kapteeni joskus jossain joukkueessa, että se olisi tosi siisti juttu ja näin, mutta että et kyllä mä koen, että et siitä on ihan elämää varten ja sitten sit tonne lätkää on tosi paljon niinku etuja. Ja sitten se on tietysti, kun mä itse mietin, että olisiko mä pystynyt aikaisemmin ottaa vastaan, jos joku olisi sanonut, niin en olisi pystynyt. Että sitten se on ihan niistä kiinni kanssa, että kuka pystyy ehkä ottaa vastaan niinku niitä juttuja. Joku jossain vaiheessa kaikille tulee se oma kriisi, että sit on niinku ainakin tarjoa niinku ystäville ja läheisille tollasille niinku niitä apukeinoja. Kyllä. Keinoja ja eihän sitä tiedä, mitä sitten elämässä niinku lätkän jälkeen keksii. Et mä uskon, että jotain tuommoista niinku on ainakin hyötyä sit niinku tulevaisuuden ammatillekin löytämiseen ja sun muuta. Toi on hauska heitto, koska No Cap Podcast on basically pohjautunut tollasia kokemuksia. Et meillä on ollut omat kokemukset, me ollaan kaveriporukalla selvitty, me ollaan tajuttu, että hei, juttelu on aika siisti juttu. Kyllä. Ja tätä kautta ollaan, nyt, sä oot täällä nyt kertomassa sun storya, että tavallaan niin kuin, nyt me tehdään sitä, mitä varten tämä on niin kuin aloitettukin. Että, kyllä. Että, siis mä haluan sanoa myös sen, että kun mä luin sitten Ylen juttua tässä tällä viikolla, preppasin itteni tähän jaksoon ja just niin kuin mitä aikaisemmin kerroin omiin kokemuksiin sieltä lätkäkopista ja siitä, että ei voi olla oma itsensä, niin mulla tuli ne oikeasti niin kuin kylmät väreet siitä, että se on tosi niin kuin ihan vitu hienoa, että sä oot se esimerkki ja sä oot ottanut sen niin kuin itsellesi, koska on ihan sikana niin kuin nuoria kundeja ja mimmejä, ketä pelaa joukkoja urheilulajeja, ketkä miettii sillä, että ei nää ymmärrä, ei nää pysty tajumaan, miltä musta tuntuu ja mä oon tiedä, että se heikko, ne häpeä, ne pelkää, ne luulee, että ne ei voi olla sellaisia kuin ne on, niin se on todella tärkeää. Se on todella hienoa, että sä oot ottanut sen vittumaisen kokemuksen ja tehnyt sit voimavaran itsellesi, se on vitu jees. Kiitos. Ja nimenomaan mä haluaisin just sen viestin lähettää, että se ei ole niinku, se on kaikkea muuta kuin häpeätä tai heikkoa tai mitä niinku tommoinen, että se on nimenomaan vahvuutta ja rohkeutta, kun niissä uskaltaa sanoa ja pystyy, että se ei ole niinku helppo, mutta itsellä putosi sellainen niinku kivitaakka niskas silloin, kun mä tein ton jutun ja tuli ulos, niin mulla on lähtenyt niinku tällainen paraneminen sen jälkeen. Okei, mulla on tosi paljon, mä oon tehnyt töitä sieltä taustassa eteen, jossain vaiheessa se pitikin lähteä, mutta siitä on lähtenyt niinku to the moon, niin sanotusti, niin että esimerkiksi niin pystynyt käydä katsoa matseja paikan päällä, käydä kopissa lentokoneessa ulkomailla, tiedätkö, pystynyt alkaa pelaamaan niin kuin paadelia, kaikkea, niin kuin tosi paljon kaikkea, niin kuin pari kuukautta sitten, niin pystyi niin kuin käymään ruokakaupassa, oli niin kuin sillä, että se on niin kuin lähtenyt oikeasti niin kuin nousee ja tosi paljon ja sillä, että kyllä se, niin kuin, se ei tarvitse niin kuin salailla mitään, että se niin kuin, siinä ei ole mitään hävettävää, että se on vaan nimenomaan, niin mä ainakin koen, että kukaan ei voi hyökkää mua vastaan mitenkään. Tiedätkö, sillä niin. Sit, kun moni pystyy, tämä menee niin kuin vielä yli, tämä ei liity edes tähän, mutta tiedätkö, kun maailmassa kuitenkin pelaat jotain vastaan, niin se henkinen sodankäynti saattaa mennä rajuksikin. Kyllä. Niin mulla ei ole ainakaan mitään, niin kuin, tiedätkö, sillä, että jos joku heittää tuossa, niin mä nostan hattua, että hienosti, että sulla on bossia niin kuin sanoa jotain tuollaista, että toi on niin kuin,
Mutta se palautteen määrä ja viestien määrä, että se oli tosi niinku yllätti ittenikin, että niin paljon tuli viestejä ja positiivista ja tsemppiä ja semmoista, että se niinku antoi kyllä itselle lisävirtaa ja sen mä niinku toivon, että jos on jollain niinku ongelmia, niin niistä kannattaa niinku puhua, että muuten et ei kannata vetää ihan seinään päin, että se ei ole niinku, se ei ole kovin hauskaa sit niinku. Ja siinä voi käydä vielä niinku paljon huonommin. Siinä voi käydä vielä paljon huonommin, että kyllä niinku itselläkin kuoli niitä keissejä, että tuntui, että niinku, et niitä rytmihäiriöitä tuli ja näin, niin että sitten oli niinku ihan ihmeissä, että mitä tässä niinku tapahtuu ja mikä, mutta onneksi ne kaikki oli ihan hyvälaatuisia ja sellaisia, että ei niissä ollut sellaista hätää. Mutta siinä jos oikeasti, siinä voi käydä niinku pitkällä aikavälillä tosi huonostikin monessa asiassa ja näin, niin tota, nimenomaan ennaltaehkäisy vaan. Kyllä, että ennen kuin se menee siihen pisteeseen, että just tulee tällaisia, itsekin on tunnistanut nyt sen, että ei niin paljon tule niin kuin paniikkikohtauksia ja sitten kun se on tulossa, vaikka jossain julkisessa tai julkisella paikalla kaupassa tai jossain, niin vähän niin kuin osaa kontrolloida sitä. Mutta on joutunut oppiissa vähän silleen niin kuin väkisin silleen, että ei ole ollut niin kuin valmis ehkä tekemään sitä duunia, niin se on hyvä vinkki kanssa, että jos tunnistaa itsessä jotain pieniäkin oireita, niin kannattaa heti alusta saakka ruveta purkaa sitä, että menee koulussa juttelemaan jollekin tai sanoo äitille tai isälle tai friendille, kuka vaan kenelle luottaa. Että se on paljon helpompaa sillä, että jos ajatellaan nyt vaikka, että sulla on 20-vuotiaana alkanut ne ekat fiilikset, niin jos silloin olisi purkanut niitä, että se ei olisi 5 vuotta niin kuin hyrrän lailla pyörinyt sellaiseksi isoksi palloksi, mikä on tuo sisällä, ja sitten se vähän niin kuin posahtaa kerralla. Kyllä. Se on vähän helpompi niin kuin työstää sitä sen kanssa kuin vasta sen jälkeen. Joo, sit se on vaan niin kuin alku, että sä selviät niin kuin, niin kuin seuraavan päivään vähän käytännössä niin kuin sillä lailla, että sä et pysty sinne lähteä syvälle vielä ennen kuin sul vähän niin kuin pääset vasta niin kuin purkaa sitä akuuttia vaiheita. On noin just noin paniikkikohtaukset, niin että nytkin kun on oppinut niihin keinoin, ja, niin ei ne enää niin kuin, ne on paljon lyhyempiä, jos niitä tulee, niin ne pystyt hoitaa. Oot itse vaan silleen, että nyt mulla on nämä hengitystekniikat, että tämä tulee, tämä menee ja se on muutama minuutti ja saattaa olla, että se on ohi. Että ei mitään sen jälkeen. Aikaisemmin olit niin kuin, se oli niin kuin seuraava päivä, olit ihan vielä niin kuin, tiedätkö, sellainen jälkipaniikki, että mitä tässä on niin kuin tapahtunut taas, että mä ajan autoa, että yhtäkkiä niin kuin, tuntuu, että sun menee kaikkia ja tiedätkö, sillä, että mitäs tässä niin kuin, että nyt on niin kuin hätä ja sit sä taistelet sillä lailla, että pääset kotiin ja makaat sit siellä kotoa ja täriset ja sillä lailla. Mulla oli jotenkin aluksi just vaikeuksia sen kanssa, että sit kun tuli niitä, vaikka niin kun alkoi tulee ahdistusta ja sit tuli eka vaikka paniikkikohtaus, niin sit rupes heti funtsiista silleen, että ei vittu, mitä jos tää tulee uusiksi. Et mä olin tossa talvella yhden keikalla, oltiin katsoa Young Leanii Tavastialla. Ihan sikan jengiä, sellainen koronan jälkeen eka keikka 2 vuoteen, enkä hirveästi ollut niinku missään isoissa baareissakaan. Sitten siinä keikka alkaa soimaan, eka asia mitä mä rupean kelaa, mistä täällä on uloskäynti, mitä jos mä saan paniikkikohtauksen. Ekat 1,5 tuntia siinä keikassa mietin, mitä mä teen jos mä saan paniikkikohtauksen. Eikä kukaan siinä tilanteessa ei niinku voinut tietää sitä, että mä kelaan sitä sillä. Herpastikin riskejä hallintaa. Joo, mutta se menee, tiedätkö, se on paha, kukaan ei oikeasti näe, mutta sä saatat olla niinku tuntea itsessäsi, että nyt on niinku oikeasti hätä. Kyllä. Ja mäkin olen joutunut hakuun niinku oikeasti opettelemaan ja sitten elää niiden läpi, että okei, että nyt on tämä, että mä menen tonne ja näin, mutta sitten jossain vaiheessa, kun sä teet niitä ja sä opettelet, niin sitten se niinku helpottuu ja helpottuu. Mutta kyllä se alku on, se on vaikea, se on oikeasti se on vaikea, että niinku, kun sä et niinku oikein uskalla mennä kauppaan, kun sit sä oot sillä, että jep. Et se kuulostaa niin absurdilta, kun ei ole niinku jotenkin, mutta sitten se on tosi niinku. Se kuulostaa jälkeenpäinkin niin, absurdilta. Mulki on ollut niinku sellaisia päiviä sillä, että herännyt ja pitäisi käydä kaupassa, mutta ei vaan pysty lähteä ulkoa, niinku omasta kotiovesta pois. Niin nytkin kun miettii, että siitä on 2 vuotta, niin nytkin funtsii sitä sillä, että vähän oudolta se tuntuu. Tai niinku, että vaikka on elänyt sen hetken, niin se tuntuu silti niinku sillä, että mitä mä oon kelannut tolle. Joo, siis mulle tää kuulostaa ihan hullut, just kun ei ole itsellä ollut ikinä mitään panikkikohtauksia tai mitään. Just se, että voi tulla joku semmoinen fiilis, että niinku, et sä haluat pois siitä tilasta, niin se tuntuu niinku taas mun korvaan ihan niinku käsittämättömältä. Kyllä. Niinku vieralta. Joo, ja miten tulee tuosta omasta kotot poistumiseen, niin mulla meni tammikuun sitten, mä kävin
3 kertaa lähin tuosta vasta pihan. Joo, joo. Mä kävin täällä. Niin, jengi toi tänne kaupasta tavaraa ja muuta. Ja sit pikaviikko meni sille. Mun oli pakko mennä duuniin, että mä pääsen himasta pois. Mä hain duuniin. Siis, mä hain duuniin. Ainut syy oli se, että niinku, nyt mun on pakko päästä kotoa pois. Mulla oliko se työhaastelu silleen, miksi sä hait meille? No, että pääsen himasta pois. En mä sitä niille siinä suorastaan kertoa, mutta kaverilla oli pää niin jumissa, että niinku, vikaviikko niin omasta huoneesta poistuminen alkoi tuntua niinku, sitten ei ollut enää turvallista, niin vessassa käynti tuntui jotenkin turvattomalta. Yeah. Ja siis ne saattoi mennä silleen, että herää yöllä ja sitten mä oon tossa eteisessä silleen, että tuleeko joku tänne asuntoon. Niin kuin, yeah, ei, yeah. Niin kuin, mä en tiedä, missä tuli sellainen niin uhan tunne. Yeah, yeah. Se on se katastrofi. Mä siis heräsin varmaan 2 vuotta, siis niin kuin jälkikäteen mä heräsin 2 vuotta sillä että mä heräsin aina yöllä sillä että nyt joku tulee ovesti tiedätkö, sisään. Ja tiedätkö, mä olin aina niin kuin valmiin joku tiedätkö, että nyt. Niin, tiedätkö, sillä, tiedätkö, mulla oli aina joku, niin kuin, että mä tiesin, että jos joku tulee, että mitä mä teen. Ja, siis se oli niin kuin tollaista jatkuva niin kuin tollaista. Damn, toi on aika diippi. Joo, mutta niin kuin Ruotsissakin mä kuulin aina samaan kelloaikaan. Meni sellaiset, että niin kuin alhaalla oli kukkakauppa. Kärryt meni sitä asfalttitietä. Aina samaan aikaan, niin tiedätkö, ylös ja sitten kierti sitä. Niin kuin se oli jotenkin, se oli vaan se kierre, mikä jäi. Ja. Mutta sitten just... Mä kyllä ymmärrän tuon muhkukeissin, että kyllä mulki oli niinku, alkuun, niin ei vaan niinku sängystä sohvalle. Ja sitten niinku, jos joku yritti, niinku, tuo tyttöystä yritti siinä niinku, raapia, niinku, että nyt olisi niinku, pakko vähän niinku, koittaa, että käy niinku, edes ulkoa. Yeah. Mutta sitten loppupelissä oli sitä, että menit ulos, niin tuntui, että niinku, maailma heittää sillai, niinku, 200 000, että ei niinku, mitään järkeä. Ja, että en mä halua lähteä mihinkään, että mä haluan vaan olla tässä. Ja sitten 2 kuukautta, kun sitä oli ja ainoa, että missä kävi, niin oli lääkäreissä, mutta nekin reissut oli aina sellaisia taisteluja, että sitten niin ei pystynyt, mä en uskaltanut ajaa autoa esimerkiksi tai sillä lailla. Mutta sehän oli järkevä lähteä tuolla VRL tuosta Lahdesta stadia ja sitten siinä keskustassa, niin mulla meni varmaan Stokkalle kävellä siitä joku 1,5 tuntia, tiedätkö, mä nojailin aina joka sieltä niin tolppaa sillä lailla. Toi on muuten paha, koska tuolla on niin paljon jengiä. Joo, ja siis se maski päällä sillä lailla ahisti, niin kuin, mutta kun sä et tiedä, että mikä siinä on, kun sä et tunnista sitä itsessäsi, että mikä tää niin kuin on. Ja myöhemmin se vasta tajus, että okei, tää on aika paha niin kuin ahdistusta vaan, ja tiedätkö sellaista. Mutta sä luulet, että nyt mulla on niin kuin varmaan sydäri tulosta tai jotain tällaista. Ja toi on muuten hyvä, että puhutaan tästä, koska mekin puhutaan paljon yleensä just masennuksesta, mutta mulla on kyllä suuri ongelma just kanssa ahdistuksen kanssa. Joo, sillä, että mulla tulee tällä viikolla viimeksi ruokakaupassa niin kuin ei ollut mitään syytä sille, mutta tulee vaan sellainen, että mun pitäisi niinku päästä nyt vittuun tästä. Joo, niinku asap. Kyllä. Ja se on tosi niinku jännä, koska siinä vaiheessa, kun se ahdistus iskee, niin se tuntuu siltä, että se on niinku minä vs. maailma tietyllä tapaa. Että nämä ihmiset, kaikki tämä muut on normaaleja, mutta mua ahdistaa. Että mä oon yksin tämän tunteenkaan tietyllä tavalla. Että koko niinku ympärillä on fyysinen, on kroppa ei niinku halua olla siinä. On ja siis tilassa. Vatsa voi mennä sekaisin. Tää niinku että mulla siis on niinku tosi erilaiset, se niin. Voi niinku että sydän alkaa niinku hakkaa tai voi että lyöntejä niinku välistä tai sit tulee epäsäännöllinen pulssi tai sit huimaa, niin mä vaan että ne on niinku aika niitä ääripäitä ja alkaa pyörryttää ja näin, mutta että sitten niinku just kaikki nämä niinku alkaa nousee hiki, maha menee sekaisin kaikki, tiedätkö semmoista. Sitten rupeaa ylikelaa helposti, että voi tulla silleen, että niin kun, just, et ei saa vaikka happea. Kyllä. Joo. Niin sitten vaikka sä saat ihan normisti happea, sitten kun sä rupeat miettimään sitä silleen, että onko mun hengitys vähän outo. Se on aika psykoottista. Joo, mä just toi katastrofiajattelu, niin mulla oli kans niitä hetkiä, että mä niin kuin yhtäkkiä olin, että nyt mä enää muuten saa happea. Että sit, niinku, et sit mä en enää saanutkaan happi, koska mä... Kerroit sun aivolle, että sä et saa happi, niin sit sä et se saa happi. Se vaan niinku menee, se kela, sit niinku niitä kaikki oireet. Sit siinä jossain vaiheessa, kun googletteli, että mikä tässä nyt on, sehän oli järkevä siinä vaiheessa. Se on hyvä. Se on aina Google niinku, kertaa. Se on järkevä, niin sit oli aina sillä että no niin, että mä kävin jossain, tiedätkö, kiropraktikolla. Niin sit joku sanoi joskus, että joku on halvaantunut, tiedätkö, siitä. Kiropraktikasta. Niin, joo, niin tiedätkö, sit 5 yötä oot herätä aina sillä että liikkuuko mun käsi ja näin. Ja tiedätkö, siis se oli niinku, että siinä ei ole mitään järkeä, mutta kun se vaan menee, sit kun se on niin pitkä, että sitten se masennus tuli ehkä sitä kautta, kun sitä ahdistusta oli niin paljon ja sitten sä olet niinku ihan häräs, että sitten se niinku masentui siihen oikeastaan, että niinku, et tuntui, että mä en enää, niinku, miten mä pääsen täältä niinku pois. Et ja ahdistus on vähän sitä, että niinku, mun mielestä ahdistus mulla ainakin tunteena on silleen, että niinku, mitä jos kaikki menee vituiksi. Ja masennus on sitä, että kaikki tulee menee vituiksi. Joo, niin joo. Tuliko sulla, kun sä puhut tosta niinku, katastrofiajattelusta ja tietyllä tavalla se kaikki ehkä kulminoituu vähän siihen, että sä pelkäät sitä, että jotain käy tai että sä kuolet ja muuta. Kyllä. Niin sen masennuksen mukaan, tuliko sulle missään vaiheessa sellaista fiilistä, että ihan sama, jos mä kuolen?
Tämä on aika diippi kysymys, mutta mä mietin sitä vaan niin, että jos pelkää kuolemaa katastrofiajattelua niin kuin mallilla, niin tuliko missään vaiheessa sellaista, että niin kuin sä kohtasit sen pelon, silleen, että whatever? No kun jotenkin, kun mulla oli se, että mä en niin kuin, mulla oli kuitenkin se, että mä en ollut niin kuin valmis vielä, niin kuin, mä koin, että mulla on niin paljon vielä saatavaa tässä elämässä, mutta että sitten niillä pahimmilla niin kuin aikoina, niin kun mä menin nukkuun, niin kyllä mä niin kuin vähän ajattelin, että kävin niin kuin läpi sen paketti, että nyt jos mä en niin kuin herää, niin niinku tiedätkö, että mä oon ihan tyytyväinen niinku niin. Kuitenkin mitään tehnyt ja näin, että se oli niinku ei sit siltä solu kuolla, mutta ei, sillä mutta tekee diilin sen kanssa, niin, jos kuolee. Niin ja näin, mutta sitten kun se onneksi siihen sit jossain vaiheessa löytyi niinku apua, että sit siihen sai niitä apujuttuja ja näin, mutta kyllä se katastrofi, että se on vieläkin sitä niinku harjoitellaan, että esimerkiksi jos mä tunnen, että jostain niinku rinnasta vaikka niinku joku vaikka lihas nykäisee tai jotain, niin tiedätkö se ekaan tää, että onko tämä nyt joku, mä en ikinä aikaisemmin ollut edes huomannutkaan niitä merkkejä, mutta se vaan niinku tuossa niinku kokonaiset tilas, että se on niin käsittämätöntä, että sä niinku oot niin tietoinen siitä sun kehosta ja mielestä, että sit sä otat saman tien sen signaali ja se on aina se pahin. Se on se negatiivinen ja sitten niin. Mitä enemmän se menee sinne yliajatteluun, niin se menee vaan synkemmäksi. Synkemmäksi. Kyllä, sitten se lähtee pyöriin ja sitten se lopputulos on joku paniikkikohta ja se näin, mutta että onneksi mä oon oppinut, että sen pystyy katkaisemaan sit siinä jossain vaiheessa, sen pystyy niinku kääntämään, että that's fine. Osaa sanoa itselleen, että chillaa. Joo, ja siihen on niinku ihan hengityksiä siihen väliin. Mutta just jossain vaiheessa, vaikka sä kuiritat puhua, niin se niinku, ne taistelee täällä ja sitten se voittaa aina. Ja sitten sä oot aina ihan niinku kyydissä. Ja se on ei niinku, siinä kuuntele järkeä. Ei se, niinku, se siinä ei niinku, että siihen onneksi ne on niinku, siihen tarvii niinku monin alasta. Jeesiä, niin kuin mä sanon, mutta että kun se on oikeasti mahdollista niin kuin lyhyessäkin ajassa löytää siihen, niin siksi mä niin kuin sanon, että se on oikeasti hyvä puhua niistä, että niistä löytyy niitä jeesiä. Toi on ihan hauska, toi, te puhuitte tuosta ahdistuksesta. Mä olin vähän niin kuin, toi mun oma loppuvuosi vähän hämärän rajoilla, mutta mä lopetin sen kyllä 6 kerran jälkeen, että varmaan olisi pitänyt jatkaa. Että huomasin tässä keväällä, että ei ole kyllä kaveri vieläkään ihan. Siis kävin terapiassa. Kävin terapiassa, joo. Niin puhuitte tuosta ahdistuksesta. Minä ja Eetu viime kesän niinku leikittiin vähän niinku ahdistuksen kanssa tietämättä. Me ajettiin itsemme aika monta kertaa se tilanteeseen, että me jälkeenpäin mehusteltiin, että vittu, että oli ahdistava tilanne, mutta hitto, että klaarattiin hyvin. Joo. Ai te haastatte itten. No siis joo, ja me Eetun kanssa niinku tavallaan ylpeitä, että niinku tavallaan, että me tiedostettiin, että siinä oli vaikka ahdistava tunnelma, mutta sitten taas jotenkin, me oltiin aluksi ahdistuneita, sitten meillä oli aina toisemme niistä tilanteista, me oltiin Eetun kanssa vähän sillä, että no meillä on tämä oma juttu mennä, sitten me niinku vähän niinku puhallettiin siihen kuplaan, sillä oma kupla, mitä sitten jengi rupesi katsomaan, että mitä nämä kaksi äijää duunaa, että niinku, mikä keisi tässä on meneillä. Todellisuudessa mua on ahdistanut niissä hetkissä ihan saatanasti, mutta siis mulla on ollut Eetu taas, kenen kanssa mä niinku, koko viime kesän oltiin käytännössä, tehtiin kaikki yhdessä, niin sitten sen jotenkin pystyi niinku nauraa sille, niinku, sen pystyi ottaa huumoria sillä, että no joo, että da-da-da-da, ja loppujen lopuksi se illan fiilis oli mulle se, että mulla oli kivaa, mutta sitten kun mä juttelin siellä, niin se oli joku sellainen istunto, mistä mentiin vaan siellä yhtäkkiä, että niinku tavallaan, että no, kun mä olin sillä, että mä en käsitellyt ahdistusta ennen kuin mä syksyllä niin kuin menin telkkariin pyörähtään, niin että ahdistus ei ollut mun elämässä läsnä. Sitten me ruvettiin vähän puhua viime kesästä, niin se oli sillä, niin se oli mulle sillä, että niin, että sä olit uskotellut, että se ei ollut. Niin, no itteni kusetin taas, että olin sillä, että joo, että kaikki hyviä. Me puhuttiin monta kertaa jälkeenpäin, että oli niin kuin psyykkänä niin kuin kävi ne tilanteet, mutta sitten me tavallaan oltiin sinne, me oltiin yhdessä, me selvittiin. Joo, ja sitten mun mielestä toi oli hauska sanoa, että me oltiin niin kuin omassa kuplassa siinä tilanteessa, tiedätkö, että jos joku olisi mulle sanonut siinä tilassa, että sua ahdistaa, niin mä olisin niin ollut expostut, tiedätkö, mä en tiedä, mitä mä olisin reagoinut siihen. Mä olisin sille, mut kukaan ei sanonut meille, että mulla oli. Mä en tiedä, näkyykö se ulospäin, vaan onko se sun omat, tiedätkö, niin ajatukset. Näkyy se, tai kyllä mä näen sen ei, teistä. Jengi oli silleen. Ei sitä, jos et. Se voi nähdä, mutta jos sitä ei osaa katsoa, niin silloin se ei välttämättä niin, näe. Niin, sehän siinä on, että sitä ei välttämättä huomaa ollenkaan. Kyllä mä huomaan sen silleen, että mä huomaan sen helposti vaikka Eetusta, koska mua itseäkin ahistaa. Mm. Niin mä tunnistan samat, niin kun, mutta just toi mitä sanoit, että kun meillä oli se meidän kupla, sitten te olitte siinä omassa kuplassa vielä. Niin, mutta mä olin aika yksin taas sitten ja se ei ole teidän vika, koska mä oon sellainen enemmän yksin äijä. Mä oon vähän sellainen erakko. Niin mä olin, keskiviikko siellä ja hyppäs aina kuplaa. Mä olin tiedätkö, ahistunut yksin ja sitten olitte kahdestaan silleen. We good, bro. Silleen, ei, mutta se oli ihan hauska, että jengi tuli vähän sillä, että niin kuin ne näki, että mulla ei tullut joku meneillä. Siinä on sillä, että teillä on kyllä hyvä buugi. Meillä oli hyvä buugi, mutta todellisuudessa meitä ahisti. Mutta sitten taas, kun me oltiin yhdessä jaettiin se kokemus, niin se saatiin. Se oli jännitys. Se oli tosi intensiivistä. Ulospäin ihmiset oli sillä, että teillä kyllä on hauskaa. Meillä oli hauskaa, meillä on tätä. Mutta loppujen lopuksi meidän polttoaineen toimii ahdistus.
näin se menee. Sitä on niinku sitä nimenomaan pääsee siihen tiettyyn niinku hyvää oloa, että se saa niinku se ahdistus jää taustalle. Sitähän se on. Sitähän se sit jossain vaiheessa se menee vaan niin pitkälle, että sit se niinku kyllä mä itse tunnistan saman, että sit sitä sen niinku ahdistuksen niinku pystyy sulkemaan vielä tietyllä tapaa ja niinku jollain muulla keinolla. Mutta se on se, niinku just itsekin ajattelin sitä, että kun mä oon kuitenkin aika stressaavissa ja äärimmäisessä tilanteessa ollut, niin mä mietin, että ei mulla niinku voi enää, niinku, että ei mulla voi ahdistaa tai että eihän mulla voi niinku tulla. Et kun mä oon kokenut niin sellaisia tilanteita, mä oon selvinnyt niistä kaikista. Mutta nyt sit mä ihmettelin, että miten tämä on niinku mahdollista, että mä en pysty tekemään niinku tätä tai tätä. Mä oon pystynyt nämä kaikki tekemään, että miksi tämä tuntuu nyt yhtäkkiä tällainen asia tällä. Mä oon ollut niinku kaikki ihan fine sen kanssa. Mutta sitten kun alkoi sitä Kelaa ja mäkin olen käynyt, pääsin siihen Kela-kuntoutusterapiaan ja siihen, ja se on ollut kyllä tosi hyvä juttu jo nyt, niin sitten oppii ymmärtää itsestä aika paljon ja ylipäätään, miten se koko homma toimii. Niin se on aika siistiä sitten, kun oikeasti alkaa oivaltaa niitä asioita. Et on siinä vähän kontrasti, jos niin kuin pystyy pelaamaan täyden Hartwall-areenaa ja edes voittaa M-finaali, mutta sitten ei pysty mennä ruokakauppaan parin vuoden päästä. Niin, tai sille, että on niinku, siinä vähän eri niinku. On, ja sit oot niinku ihan koko ajan niinku, niinku sillä lailla, että testailet sykettä, tiedäkö, niin, että mitäs nyt, sillä lailla, että se on niinku jotenkin, se on vaan, mutta se on niinku ihan biologisestikin menee näin, ja se on niinku, mä oon ite tosi paljon opiskellut sitä tietoa, ja että jossain vaiheessa se niinku vaan menee sinne, että se jokainen ihminen on yksilö ja pystyy johonkin asti niinku sitä sietää ja näin, ja toki niin kuin itse on aika pitkään ja liiankin pitkään pystynyt sen niin kuin sietämään ja näin. Että se ei ole niin kuin aina ollut hyväkään juttu, että on niin kuin vähän suomalainen sisu sellainen, tiedäkö? Kyllä se siitä, missä. Niin. Kyllä se suomalainen sisu taittaa. Mietin, että jos se sietokyky on, niin kuin, se on varmaan niin kuin hyvin yksilöllistä, mutta sitten kun se on tosi korkea, niin sitten just kun se kupla puhkee, niin pahin tapaushan ei ole varmaan kovin hyvä sitten. Ei missään nimessä, että se voi niin kuin, se voi laukasta ihan erilaisia juttuja, koska miskalla on just erilainen ehkä paineenhallintakykykin muovautunut omien kokemuksien pohjalta kuin vaikka mulla. Et mä oon käynyt vaan normiduuneesti, että ei mulla niin kuin tullut sellaisia oikeasti painetilanteita, mutta tietenkin ne on aina subjektiivista ja niin kuin, tai miten sä koet sen, mutta mä tarkoitan sitä just, että miskalla on enemmän ammennettavaa niin kuin kokemuksien pohjalta niin kuin erilaisiin tilanteisiin, niin se just... Että kyllä sekin voi olla silti heikko. Niin, tai... Tai ei nyt heikko. Haavoittuvainen. Äijä meinaa se, että puolitoista tuntia roskii. Äijä otti niinku se lätkä lähestyy. Ei tullut heikko, mitä vittu. Eikä puhutaan tässä aikuisesti. Lähetäänkö paini. Mut joo. On ollut hyvää talkia. Hyvää höyryä. Kyllä mä oon. Meillä oli joitain siitä Yle Uutisesta, mutta sanotaan, että enemmän tai vähemmän niin kuin aukes, kyllä mulla ainakin mustat aukot itse lukeneena sen uutisen viimeksi tänään, niin mulla ei ole hirveästi enää kysyttäviä. Lähinnä kiitollisuuden osoitukset sinne, että oikeasti ei ole helppo homma, tiedän itse, koska on täysin samaa tehnyt kuin sinäkin, vähän niin kuin avannut omia demoneita ja omaa sitä monsterikaappia tähän näin, niin toi antaa paljon, mutta ennen kaikkea se antaa tuonne ulkopuolellekin ja jokainen viesti, jonka sä saat siitä sitten jälkeenpäin, että kiittää, että auttaa, niin ne auttaa sua itteeskin ja ne antaa kyllä voimaa. Että. Kyllä. Kiitos, että sai tulla, että olette niin kuin hyvä asia kyllä, että olen digannut. Olen tässä ollut niin kuin, sillä en ole hirveän moni niin kuin ikinä halunnut lähteä niin kuin mihinkään. Tälle jotenkin mä oon kokenut, että mä vaan on lätkää pelannut, että se on riittänyt. Et joskus on kyselty jonnekin lottopalloa pyörittelyä ja kaikki etteikö tolleen, mutta ei mua kiinnostanut pätkääkään niin tolleiset jutut. Mutta niin ei näin podcastissakin, niin tässä oli mun mielestä sellainen, niin kuin, mihin mä halusin tulla, että se oikeasti te olette puhunut niin kuin, hyvää asiaa ja sillä tavalla, niin tähän oli kiva tulla juttelemaan ja ei mitään, jatkakaa samaa mallia. Kiitos kun tulit ja tähän loppuun vielä voitaisiin ottaa, että sun omien kokemuksien kautta kaiken tämän jälkeen, mitä sä oot kokenut, niin mikä olisi sellainen, jos sä voisit tiivistää se jotenkin vähän lyhyemmin, että mitä ihmiset voisi ottaa tästä jaksosta mukaan, niin mikä olisi se juttu, elämän ohje sulta? Olkaa avoimempia elämän eri osa-alueille ja puhukaa asioista ja niin kun, puhuminen ei ole heikkoutta, vaan se on niin kun vahvuutta. Facts. Bird. On ollut kiva kuunnella, Miska, sun tarinoita. Sä oot ollut nyt kapteenin roolista huoneesta viimeisen
mitäs tää on puolitoista tuntia melkein kestää. No ei mitään. On ollut ilo kuunnella sun tarinat. Nää on ainakin mua avartanut paljon tuota, sun kokemukset ja hatun nostot. Hats off. No cap. No cap. No cap, bro. Kiitos. Kiitos. Heitä meiltä ulos. Mä heitän meiltä ulos. No cap podcast jakso 7. Vieraana Miska Siikonen. Ihmetellään ensi jakso suosittaa. Ciao.